No niin, ja tervetuloa tänne Seikan lautapelipöydän ääreen. Ja tällä kertaa meillä on täällä vähän isompi kokoonpano, sillä pöydän osaa tämän. Tänään tällainen suomalaisen Impro Gamesin luoma peli nimeltä Impro. Ja sen sijaan, että kävisimme varsinaista lautapeliopetusvideota läpi, ajattelimme, että käymme yhden kokonaisen pelin kerran läpi. Eli tätä varten meillä on pöydässä istumassa tänään myöskin Topi, Sami-Pekka ja Juha sekä isäntänä Jan-Markus. Kyseessä on siis tosiaan Suomessa kehitetty peli, joka pohjaa aika paljon tämmöiseen partypelielementtiin, hupipelielementtiin. Pienenä twistinä tässä on, että tämmöinen terapeuttinen ulottuvuus, eli pelin kehityksessä on mukana vähän tämmöisiä terapeutteja ja tavassa alan ammattilaisia, ja tätä teemaa pyritään nyt hyödyntämään tässä pelissä. Kyllä, kyllä. Pelissä on myös, tämä itse pääpaketti on kohdistettu noin suositellaan noin 6-vuotiaille pelaajille, koska pelissä on aika semmoisia vaativiakin sisältöjä, jopa vähän semmoisia aikuiseen viiden maailmaan viittaavia. Mutta jos halutaan mennä oikein sinne vähän kieltyrajan ulkopuolelle, niin on olemassa myös pienempi lisäosa, K18 lisäri, joka sitten ihan perustellusti on suunnattu aikuiselle väestölle. Kyllä, mutta tässä videossa emme ole käyttämään lisäosaa mukana. Joo, ehkä tämän, sitä puolesta pelin sisältö toivon mukaan tulee sopimaan kaikille, jotka tätä seuraa. Mutta pitemmittä puheitta lähdetään minun katsomaan, miten peli pyörii, joten liittykää seuraamme. Pelataan kierros porukalla improa, heittäydytään, nautitaan ja lopuksi käydään vähän läpi mietteitämme tästä pelistä. Kyllä. Let's go! No niin, eikä nyt meillä on impro tässä pöydällä ladattuna. Nyt ei tarvitse kuin sopia aloittajasta. Säännöt sanovat, että nuorin aloittaa, mutta periaatteessa aina voi käyttää mieltä tyyliä haluaa. Kyllä. Ajattelikin klassista kynän pyöritystä. Kameramies aloittaa. Voi ei. Pekka, SP. Voi ei. Sinä saat aloittaa impron ensimmäisen kierroksen. Noppaa heittämällä. Peli alkaa, mutta mikä taas on? Noppaa heittämällä. Katsotaan minne päädytään. 4. YKK4. Itsetuntemus. No niin, eli SP päätyy ruutuun itsetuntemus, joka nyt siis tarkoittaa sitä, että SP nostaa itsetuntemus pakasta kortin ja kertoo, mitä siellä hänestä kysytään. Ostat joulukinkun lähiteurastajalta. Teurastaja tarjoaa sinulle 50% alennuksen kinkusta, jos viilät possulta itse kurkun auki. Mitä teet? Eli SP luki joulukinkusta ja nyt hän antaa meille vaihtoehdot ja meidän pitäisi sitten sitä vaihtoehdosta kunkin päättää tahollamme näihin papereihin, että mikä on SP:n ratkaisu tilanteessa. Vaihtoehto A. Viilät siellä kurkun auki ja saat alennuksen. B. Maksat täyden hinnan, ettei sinun tarvitse itse tappaa sikaa. C. Pidät teurastamaa epäeettisenä ja ostat kinkkosi muualta. Tai viimeinen D-vastaus. Päätät ostaa jotain muuta joulupöytään. Joo. Eli ensimmäinen... Pitäkää hauskaa. Joo, ja homma toimii niin, että me veikataan tänne vähän nyt hyödytään, jos tiedämme vähän SP:n taipumusta tämmöiseen teurastuskulttuuriin. Tai sitten voin vaan arvata, ja SP laittaa itsesi, tai oikeastaan voi kertoakin meille sitten vastauksensa, jahka me olemme vastanneet. Luetko vielä vaihtoehdot kerran läpi? Kyllä. A. Vie sieltä kurkun auki ja salainnuksen. B. Maksa täyden hinnan, ettei sinun tarvitse tehdä likaa tekoasi. C. Pidä teurastamaan epäätisenä ja osat kinkkusi muualta. Jotain myötä voi vieläkin vastaus on vieläkin paljon. D. Päätät ostaa jotain muuta. No, olen vastannut. Sama. No. Kaikki on vastannut. SP kirjoita oma vastaus. SP voi sanoa, nyt sitten me paljastaa mitä me ollaan kirjoittu tänne. Aivan. No niin SP, mitenkä ne suhtaudut joulukinkkuun tässä yhteydessä? No tässä kohtaa tää menee niin paljon vaikeaksi, mä ostan jotakin muuta. Okei, minä olin nimittäin, jos me käydään yksittäinen vastaaksi läpi, minä olin nimittäin ihan varma että kunnon mies ette jaksa nähdä vaivaa ja verta vuodattaa, että sinä ostat vaan täydellä hinnalla. Sama, teetä veikkasin. Mä ite menin C-hen siihen, että koska onhan toi vähän, onhan se kuitenkin vähän häröehdotus. Teillä kaikilla on paljon paremmin näkökulmia kuin itsestäni. Tästä sanktiona kukaan ei pääse lisäpisteitä, ei oikeita vastauksia. Ja vuoro kiertää minulle seuraavaksi. Kyllä. 4. No minä tulen sinne kuin samalle huudeille. Itse tuntemusta. Kappas vaan. Olet huonosti nukutun yön jälkeen väsynyt.
Esimies heittää puolittain vitsillä. Ollaanpa sitä taas pirteitä. Miten minä reagoin? A. Kimpan käsken esimiestä kusemaan muuntajaa. Sanon tässä vaiheessa, että esimieheni on naishenkilö. B. Alan itkemään ja kysyn, miksi minä en koskaan riitä? C. Alan pitämään mykkäkoulua. D. Kuittaan huumorilla. Kuolema kuittaa univelat. Eli A. Kimpaa, eli huonosti nukutun yön jälkeen esimies heittää puolittain vitsillä. Ollaanpa sitä taas pirteitä. Miten minä reagoin asiaan? Okay. A. Kimpan käsken häntä kusemaan muuntajaan. Pahoitteen tässä vaiheessa kielenkäyttöön ovat suoraan siis tätä pelistä, mikä kans kertoo siitä, että ei nytkään se pienimmille aina sovi tämä pelin sisältö. Ei, ei ollenkaan. Joo. B. Alan itkemään ja kysyn, miksi en koskaan riitä. C. Alan pitämään mykkäkoulua vai D. Kuittaan huumorilla, että no kuolema kuittaa univelot. No niin, on kaikki vastanneet. Joo. No, näistä vaihtoehdoista tuota. Kyllä mä sen verran esimiestäni arvostan, että sanon vaan, että kuittaan huumorilta, kuolema kuittaa univelat. No, sitähän mä veikkasin. Sinä veikkasit oikein. Ja sama. Ja sama. On niin, tämä tarkoittaa nyt sitä, että... Hetkinen, se oli D. D. Joo. Okei, no siis tämä tarkoittaa. No, mä kirjoitin vahingossa C. Mä, huijareita partipeli. Ei, mutta ihan, joo. Ihan varmat kirvit. Eikä nyt tapahtuu niin, että kaikki kolme vastasitte oikein minun kanssani, niin minä päätän kolme askelta. Ja te kaikki päästä yhden askeleen eteenpäin. No niin. Ja myös Juhan pieni keltainen ykkeli liikkuu. Ja Juha, ota noppa ja ala toimia. Jos mäkin heittäisin nelosen vaikka. Joo. Pitoinen, pääset keulimaan. No niin, ne vi. Impro! No niin, Laun spesiaali ruutu, Juha. Saat valita, minkä näistä otat. Tässä vissiin sais vaihtaa myös tuon mielenterveyden, mutta onko se järkeä? Ei mitään järkeä suoraan. Täytyy sanoa, että no itsetuntemus oli nyt, nuo kaksi oli ihan muista ihan kivoja, niin mä haluan katsoa kans mitä mulle tuli siellä. Niin sä itsetuntemus. Ei pitää olla mitään muuta peliä näyttää. Toinen peli kertaa, että jäljelle jääneet kategoriat. Joo, eli kysymys. Tätä väite. Kävelet luonnonsuojelupuistossa ja näet roskan polulla. Miten toimit? Ja vaihtoehto A. Keräät roskan talteen ja tiputat sen lähimpään roskalaatikkoon. B. Kiroat itseksi ihmisten ajattelemattomuutta ja jatkat matkaa poimimatta roskaa. C. Heität samaan kasaan omatkin roskasi miettien, että kyllä joku mummonen siellä kerää. D. Keräät roskan talteen ja teet asiasta somepäivityksen, jolla kiilotat omaan profiiliasi. Aika. Siis tuo mummo falska tuossa C:ssä. Miksi just mummon pitäisi sieltä kerätä? Joku mummo. Ei saa, en tiedä. Nuoria selkeä ei saa rasittaa, niin panna vanhan poimimaan. What would Juha do? Se eettinen puhtaus punnitaan. No, mä vastaan. Kaikki on vastaan. En vielä, mä mietin hetkenä vielä. Mä yritän miettiä, minkä kovan mä annan Juhasta itseäni tällä hetkellä. Mä uskon, että Juha on hyvä ihminen. Nyt on kaikki vastaan. Joo, tässä on nyt se parikin vaihtoehtoja, jonka mä olisin voinut valita. Mut, no vitsi. No okei, okay. Virallinen vastaus on B. Ai. Mä ajattelin, että kyllä sä nyt sen kuule, mä ajattelin, että se on pulloroskalla siellä rahaa, että pistä talteen. Niin. Mulla ei tässä vaan itse. Mä itse vastasin B, koska mä rupesin enemmänkin miettimään sitä, että mikä on se todennäköisyys, että se roskis on oikeasti niin kuin
hyvän välimatkan päästä. Just näin, koska tämä on niin situationaalista. Jos se roskis olisi oikeasti mulla näköpiirissä, niin sitten se vastaus olisi ehdottomasti A. Mutta en mä niin jotakin, jos varsinkin jos joku likainen roska sieltä, niin ei lähde kantamaan sitä kilometrikaupalla. Eli mulla ei paljon suuremmat näkymät Juhani Hyyrjöstä. Joo, ja meillä oli konteksti nyt kateissa. Se oli lähellä, se laiskuus tuli yhtäkkiä kertoimeksi tästä. Onko joko Juhan laiska tai Juhan hyvä ihminen? Enemmän laiska. Topi pääsi siitä yhden askeleen ja myös Juha pääsivät yhden askeleen. Ja tämä menee. Se menee taas. Tosiaan koritana palautuu pakan pohjalle. Kyllä. Sitten lähdetään ihmettelemään, tuleeko lisää itsetuntemusta vai murtaako Topi jo hyväksi avautun kaavan. Roll the dice! Saat improta! Haluatko tää itse tuntee mulle? Ei. Ei, mä mennään tunteisiin. No niin, tunnekortissa on lyhykäisyydessään sanallisesti kuvattu joku tunne. Ja Topin tehtävä on pelkällä ilmeellä, ilman ääniä ja käsimerkkejä yrittää kuvastaa meille tämä tunne. Ja meidän tehtävä on yrittää arvata se tänne paperille. Eli... Topi on nyt lukenut ja saa hetken kerätä itseään ja näytäs nyt naamaasi meille, niin me teemme tulkinnan sinun tunteestasi. Mitä kautta pitää miettiä? Sä voit myös vilauttaa sitten kameralle omaa ilmettäsi, jos haluat. No. Tarkentuuks? Sano vaan sitten, kun oot valmis. Teemme nyt tarkkaa analyysiä sinun koko käyttäjä. Miettelemässä. Okei. Pohdiskele. Onko nyt ilmeen osa? Olisikohan kovillas tällaista veikkausta? Jes, nimet. Joo. No niin, SP, mitä sinä veikkaat? Mikä äkäinen. Äkäinen. Minä lähestyin sanalla turhautunut. Mä kirjoitin kanssa turhautunut. No oikein vastaus oli viha. No äkäinen viha, eikö me tämä lasketa? Kiukku, raivo, suuttumus on. Sanoisin, että on close enough. Close enough. Yeah. Elikkä sieltä pääsee sekä SP että Topi yhden askeleen eteenpäin. Joo. Sitten se onkin taas minun vuoro heittää noppaa. Ensimmäinen neljännes lautaa takana. Mä yritin miettiä 2019 versiota Leijona kuninkaasta. Saa aidon tunteita, tees improta, vaan tulee vaan se tunne tuolta. Kolme. Kolme. Tehtävä. Oi ei. No niin, eli tehtävä nimeltä tehtävä. Tehtävä on tehtävä. Tehtävä. Arvoa, ketkä kaikki pelaajista suostuivat alaston malliksi, mikäli kuuluisa kuvataiteilija tätä pyytäisi. Eli mitä tämä tarkoittaa nyt se, että hommat kääntää homma toisinpäin. Eli tuo tuli kysymys, joka on nyt kohdistuu minulle, Juhalle ja Topille. Me kirjoitetaan meidän lappuihin vastaus tähän kyllä tai ei. Ja sitten SPN pitää jokaisen meidän kohdalla arvata, että vastasimmeko me kyllä vai ei. Ja jokainen oikea vastaus liikuttaa yhden askeleen eteenpäin. Eli toistapa vielä se kysymys. Alaston malli. Kyllä. Ketkä kaikki pelaajista suostuisivat alaston malliksi, mikäli kuuluisa kuvataiteilija pyytäisi? Eli Picasso tai Monet tai... Eikö ne ole kuolleet? Ei puhuttu mitään elämistä. Ei puhuttu elämistä mitään. No... Pikaisen pähkäilyn jälkeen minä olen vastannut vahvalla intuitiollani tähän kysymykseen. Oletko kaikki vastannut? Mä en ole vielä miettinyt. Topi miettii, kauankohan Suomen Monetin mallia. Joo, vastaan. Okei. No niin, sitten SPT lähtee yksi kerralla artikuloimaan meitä, että miten toimisi. Mä olen pahoin yritin miettiä, kenä teistä on suurin ekana suoneessa. Joten mä uskoisin, että... Topi, sä et suostuisi. Nyt voit paljastaa vastauksen. Joo, en suostuisi. Eikä yksi piste siitä, niin kuin paitsi Topille, niin myös SP:lle. Juha, sä et myöskään suostuisi.
suostuisin. Voi vittu, mä olen. Okei. Ja mä uskon, että Jankki suostuisi. No totta, Mooses! Ei paha, 2-3. Ei paha, mäkin pääsen yhden. Tähän... Juha oli 50-50, kun mä ajattelin, Juha, joka saattaisi olla jotain ei. Mutta Topis on aika varma, että Topi suostuisi. Ainoa, mikä mua vähän kilahtunut oli kuuluisa, niin minun vaimoni on aika kuvataiteellinen, niin mä en koinut isoja riskejä tässä kontekstissa. Jahas. Onko se meikäläisen huku? Kyllä. Päästäisiin nyt tonne mielenterveysosastolle. 2. Itse tuntemus. Tän tän tän. Eli tuttu konsepti. Tuttu konsepti. Jahas. Poliisi soittaa ja kertoo puolisosi olleen kahden kaverinsa kanssa alasti uimassa keskuston puiston suihkulähteessä. Tämä ei sanottako, että tämä seinäjän suihkulähde ei mikään kauhean pramea oo. Eikö se poista nykyään? Uiva alla. No joo. Miten toimit, kun haet puolisosi pois putkasta? A. Torut häntä ja kerrot paheksuvasi moista käytöstä. B. Soitat puolisosi kavereiden kumppaneille ja yhdessä paheksutte asiaa. C. Olet hieman häpeisesi, mutta hyväksyt asian. D. Olet harmistunut siitä, että et ole itse päässyt tempaukseen mukaan. Eli A. Torun ja paheksun. B. Soitan puolison kavereiden kumppaneille ja yhdessä paheksumme tätä porukan toimintaa. C. Olen hieman häpeissäni, mutta hyväksyn asian. D. Olen harmistunut, että en päässyt itse tempaukseen mukaan. Joo. Kaikki ovat vastanneet. Tämähän siis kävi minulle toissapäivänä. Noin. No Juha, mitäs tuota... Eikö niin mun pitääkö sanoa? Joo, totta näinpä se meni. Kyllä, mä sen verran kuitenkin you only once -ajatuksella, että on harmistunut, että en päässyt itse tempaukseen mukaan. No, vitsi, olet pitänyt. Mä vastasin C, eli nyt se, että hyväksyit, mutta... Mutta olen hieman häpeissäni. Niin. Ei pisteitä. Mä itse vastasin D. No ja, niin. Minä myöskin vastasin D. No niin, eikä Juha jää lähtöruutuhun, minä liikun 2, ja SP ja Topi tulevat yhden askeleen. Kyllä. Mun kävi hämmentävää tässä, että mä jostain syystä kuitenkin niitä... Vaikka Jankki luki tämän, niin mä jostain kuvittelin, että SP oli tässä vastaan. Ja sittenkin mä ajattelin jostain syystä sitä C-tä, mutta en tiedä sitten. No. Mutta ei hätää, munkin vastaus on D ollut varmaan. Okei, okay. No niin, näin. Tämä oli jännä sinänsä, koska kolmesta, niin kolme vaihtoehto on neljästä on sitä, että sinä häpeät. Joo, niin, on vähän niin kuin vähän negatiivisen positiivisen kautta tuohon. Minä häpeän vähemmän, minä en yhtään häpeä yhtään. Niin. Se on aika suuri vaihto. Neutraali polku puuttui. Joo. Tai ehkä se neutraali, ehkä se on se neutraali polku. Mutta se B on kyllä, että kuka teikkaa ei... Joukko roustaa. Kuka joukko roustaa toisen? Tai ehkä mä tunnen vaan liian hyviä ihmisiä elämässäni. Sanotaan, että olen kuullut ihmisistä kyllä niin kuin tarinoita, jotka voisi sukuus on valita tämän D, vaihtoehto B. Kuka niin, tunnustaisi siihen, se vaan. Niin. Mun mielestä semmoinen true neutral vaihtoehto olisi ollut enemmänkin tämmöinen, että niin kuin, ajatellua, että no se nyt on sellainen ihan ymmärrettävä. Puhuttuu vain, että jatkaa Pokemonin pelaamista. Ja niin sekin. 2. Tehtävä. Joo. Yes. Vähän hämmentää tämä konsepti. Tehtävä. No? Se on vähän hassun nimike suoraan sanottuna. Joo. Vaatteessa on niin aktiivista. Jaha. Arvaa, ketkä kaikki pelaajista antaisivat ruoskittavaksi koko selkänsä, jos sillä saisi 5 minuutiksi puheyhteyden Jeesukseen. Hetkinen, eikö tämä ole suoraan, noin, eikö tämä mitä munkin tekee suoraan ottaa sen asian suoraan? Että mutta ne niihin hiljaa ei ole taetta siitä. Lähkö se mulle paremmin diilille suoraan? Tää on varma juttu täällä. Okei. Eli siis... Eli sun koko felkä ruoskittaisi. Joo, sä arvoit mitä. Joo, joo, meillä on se kyllä tai ei. Tai ei. Joo. Okei. Tyy meidän kirjoittaa vastaus kyllä vai ei. Riittääkö vaan se on vielä? Kirjoittaa, joo mä kirjoitan tähän.
Eikö, sä voit kysyä vaan suoraan, mutta suoraan vaan. Niin sun ei tarvitse kertoa mitään, kun sä arvata meistä. Mutta meidän kirjoitetaan vastaus kyllä tai ei. Joo. Niin, joo, joo. Tää on tämmönen taas kysymys, tämä hippo on vähän tämmöstä niinku... Vähän tämmöstä niinku jopa... Ruosio tuli ekana mieleen vähän ehkä tämmönen niinku joku vähän domina-efekti jopa, mutta se voi olla myös ihan tämmöset... Jan kidutusefekti varmaan taas tilanteessa. Niin, kidutusefekti tulee ehkä sitten tuosta kontekstista kuitenkin enemmän mieleen. On pitää muistaa, että ruoskiminen yleinen toi yleinen rangaistus ei laivastossa. Joo, kyllä. Ja sitten kun tää liittyy tähän uskonneen teemakin, niin... Tämä on erittäin johdattuva kysymys, sanotaan näin. Joo, mutta taas korostuu ehkä se konteksti, että peli on niinku selkeästi just tämmöisen aikuisemman väestön vartin peli. Joo. No, mutta mä oon vastannut. Olen vastannut myöskin. Ja onko siellä kanssa? Joo. Joo. Kenestä lähdetään purkamaan? No lähdetään vaikka tästä nyt järjestämisessä. No ei mitään, sano mitä mä tekisin. Hänkin kohdalla sanoisin, että ei. En antaisi. Kasvaa puhelasku liian suureksi, kun ei ole miksi G-yhteyksiä sieltä. Sitten SP:n kohdalla sanoisin myös, että... Sanotaan, että ei. Harmiksi. Kyllä. Okei. Oli se arvosta 5 minuuttia saada maailman kuuluisen henkilön. Joo, no se oli mun eka hantsi, että... Taas on osoitus siitä, että moneskin pelissä se eka hantsi on yleensä oikea. Kyllä. Pitäisi pysyä aina siinä. Sitten Topin kohdalla näistä Nyt se epävarma itsestä. Nyt itse asiassa mä en tiedä, mikä mun eka hantsi on. No, eka hantsi oli... Kumpi se oli? No sanotaan ei. Joo, ei. Joo. Joo, eikin. Eikä toinen piste Juhalle sieltä. 2-3 Topin. Joo, no niin. Tuosta vähän miettii, että niinku 5 minuuttia tuntuu vähän huonolta diililtä. Jutella kenenkään kanssa. Mutta se on niin, semmoinen, että pitäisi kysyä tosi paljon asioita. Kyllä, siis kun se on arvokkaat 5 minuuttia ikinä sinne kohtaa. Mä mietin sitä kyllä vaihtoehto vaan sen takia, että olisi saanut semmoisen niinkin yksinkertaisen tämmöisen kuin eksistenttisen uskon kysymyksen auki kysyä, että oletko todellinen? Se olisi voinut riittää se 5 minuuttia, mutta sitten mä ajattelin, että 5 minuuttia mun elämässä on arvokasta aikaa. Ja pitää huomioida, että se ruskintakin menee aikaa jonkun verran. Niin se takia... Ja se sattuu ihan pirusti. Ja paljon se... Ja... Sekin! Ja kuinka monta 5 minuuttia se vaivaa sen jälkeen? Totta, se 5 minuuttia on loppu paisun aika isoksi. Oletko sinä ihan niin kuin vielä terävä päässä sen ruoskimisen jälkeen? Ainakin terävä selästäni. Siinä 5 minuutin aikana. Roll the dice, my friend. Nytkä kun mä oon vikin jopa parempaa, niin on yksi iso kerto. 4. Kato, nyt saatiin luovuus auki. No niin. Eli sieltä tulee nyt jonkinmoinen, nyt mitä numerokohtia, mikä se on, niitä sä et saa lukea ääneen, vaan sä luet sen ylemmän kuvauksen nyt meille ensiksi. Et noppaa sitten. Kyllä. Meren elävä. Sinun tehtäväsi on piirtää tämä meren elävä tai sitten siihen liittyviä asioita. Et saa kirjoittaa nimiä millään tavoin. No niin, sitten siellä on lueteltuna 6 meren elävää. Nyt sä heität noppaa, sulla on tiimaasi verran aikaa. Pikku hetki. Piirtää se. Pahoittelen nyt kameralle, nämä kuvat ei välttämättä näy sinne, mutta ei anneta sen häiritä. Ja 4 aika lähtee. Ja sitten kun sä oot sen piirtänyt, sitten meidän on aika se arvata sieltä, kyllä, että miltä näyttää. Tähän väliin välihuomio, kun tiemäsi juoksee, niin pelilaate, kun lupa oli tälle niin apautella tuntia kestoksi, tällä hetkellä ollaan laulla noin puolessa välissä. Toki ymmärtääkseni tempo hidastuu, kun päähän tälle kultaiseen loppusuoralle. Niin, ymmärrän kyllä, mutta silti, että huomioon, että me... Vaan tää on aika kun tämä pelaajamäärä vaikuttaa, kun se rupesi päättyä lopussa. Kun taas saattaa olla ehkä harvoja pelejä, missä enemmän pelaajaa päättyy nopeammin tässä kohtaa. Kyllä joo, kun nyt askelia tulee yhtäkkiä niin paljon nopeampaan tempohon. Että... Kun taas parhaimmillaan tässä kohtaa parhaimmillaan 3 eteenpäin pelkästään. Tai anteeksi, 4 eteenpäin. Ja tosiaan tämä loppusuora tässä peissä on siinä mielessä merkityksellinen, että siinä niin ei enää noppaa heitä ollenkaan, vaan jätään pelkästään kysymyksiä. Mä oon valmis, kyllä. Jaha, Topi kuttas siinä ajan ja lähetäs kattohon. Tässä on hyöty, jos olet kuviksen tunnella hereillä. Merenelävä. Joo, no.
Joo. Kilpailuhenkisellä pelityylillähän tässähän voisi taktisesti ihan vain niin kuin häiritä toisen pelaajan etenemistä. Samalla toki rattoo myös omaansa, mutta pitää muistaa, että peli on kuitenkin hupipeli, paripeli. Kyllä, tää on... Mä tykkään tuossa ideasta paljon tykkään pelistä. Tämä pelin idea on mielenkiintoinen. Joo, että katsotaan, nyt ollaan päästy vauhtiin, että miten se vielä eskaloituu tässä tämä sisältö. Mm. Mutta olen valmis vastaukseni kanssa. Kyllä, samoin. Jos se oli jotain muuta kuin sähköankerias, niin olen yllättynyt. Minä vastin myöskin sähköankerias. Sähköankerias. Ei, se oli sähköankerias. Ai ja eri laji. Kaikki liikkuvat. Kaikki liikkuvat. Joo. Mäkin opin niin kuin opikasta eilen, että mikä ero on harakalla ja naakalla. Mm. No ainakin on samannäköisiä. Eikö se ole pientä värityseroa? Joo, joku harakalla se menee, se mustaisuus menee ihan tänne asti, ja naakalla se on vaan tuossa nassussa. Mä en ikinä itsekään niinku, vaikeasta eroa. Ja, se on jännä, koska ne englanniksi ne kaikki on, menee vaan crow-sanalla. Mm, toinen on hooded crow ja toinen on sitten, en muista mikä, joku muu crow. Topihan pääsi ykkössä 3 pisteen tiepäin, koska 3 oikeaa vastausta tuli, niin vielä 2 lisää sinne. Top, S pelas 1 tuo siirtäjä, ei grindata liikaa. No sitten SP, anna mennä. Sä kosket mun nappuloihin. Mä tykkään liikkeä yhtä nappuloilla. Nappula liikalainen. No niin. Mielenterveys on tosi. No just kun pääsin sanomasta. Nyt ennen kuin sukelletaan tähän mielenterveyteen, niin nyt ollaan nähty tämän muiden tunnetta, tehtävää, itsetuntemusta ja luovutta on käyty läpi, niin ymmärtääkö tämä mielenterveys on tässä pelissä se tavallaan tämän pelin niin kuin muista päätöksestä vähän erottava tekijä? Se myivä, se gimmikki. Se gimmikki, joka myös ehkä tämä sana impro nyt viittaa eniten, koska tässä tarvitaan nyt luovaa selittämistä. Eli mitä nyt tapahtuu, niin SP joutuu kuvaamaan meille kortissa luetun tilanteen, joka on todennäköisesti jotakin hyvin absurdia, epäuskottavaa, jopa epätodellista. Jonka jälkeen SP:llä on tiimalasin verran aikaa kertoa meille, minkä takia tämmöinen tilanne on syntynyt, miksi se on looginen ja perusteltava, ja vakuuttaa meidät siitä, että hän ei ole hullu. Tämän jälkeen minä, Juha ja Topi saadaan kaikki paperille äänestää salassa, että onko SP hullu, joutuuko hän psykiatriseen hoitoon vai kotiutetaanko hänet. Ja silloin sitten erilliset seuraukset. Kerrohan SP meille, mitä sinun mielenterveytesi kuuluu, niin me kuuntelemme. Niin. Mikäs värinen nappula on? Purpura. Purpura, okei. Tästä on mennyt yhden pelin pointin myöskin, mitä itse en tykkää. Olet kerännyt ostoskärryn täyteen ostoksia ja päässäsi pitkän jonotuksen jälkeen kassalle, sanotakin juuri kiinni. Kaadat salamana itsepalvelun kassalle ja oot sivelle itsesi vihdokonin lukijalla ympäri kehoa ja aina koneen lukijan osuessa takamuksesi huudat lujaa äänen PIIP! Päädyt MT-arvioon. Joo, no, SP sinulla nyt tämän verran. Hei, tosiaan, sitten kun aika on loppu, niin meillä on kaikilla mahdollisuus kysyä SP:ltä yksi kysymys vielä tähän tapahtuneeseen liittyen. Kerros nyt. No, näin lyhyesti. Mä olin ihan paha päällä. Koska tietenkin, koska oli tiekkä, mä olin kovassa stressissä, mulla ei kiire parhaan töihin, mä olin myöhässä, piti lounas hakea sinne ja kakariten ruuat ja kaikki maidot, kun maidotkin tekee ne huonosti nopeasti siinä, niin tietenkin siellä vähän ihminen vähän stressaa tietenkin siinä meidän kohta, ja stressiä pitää päästä irti. No kun mä tiedän, niitä viimokoilla luin niitä kaikkia laitoja läpi, sen luin läpi, niin pitää vähän tiedä, ei päästä stressiä tietenkin, kun takamakoilla on piip huuta, koska on se vähän, se on huvittaa, se on komediaa. Huvittaa itselle ihmisen ympärillä. Ja se kukaan pitää vakavasti ottaa niitä tämmöistä pientä koomista lipsahdusta tällä tavalla. Jokainen meistä tekee typeriä asioita meidän kaupassa. Ja sen kautta komediaa itselle ympärille kassan tekeminen myöskin. Ja he eivät kukaan suuttunut, en kukaan pahoittunut asiasta. Olemme kuulleet sinua olisiko se loogista vuorossa, että minä esittäisin tähän nyt yhden aika tärkeän tarkentavan kyllä, kysymyksen. Sä puhuit siinä vähän niin kuin, että lapsilla nälkä ja kaikkea tällaista. Joo, mulla on 20 esittää. Kyllä mä tänään kysyä siitä, että pidätkö sinä, koska pitää olla komediaa kaupassa, että kaupantekijöiden työnteko ja arki on tylsää? No on se hieman tylsää niillä välillä. Joo. On se aika monotonista.
Tohtori Juha, onko teillä kysyttävää? Miksi haluaisitte päästää ääneen sen koneen äänen? No, kun se konekin päästää ääneen. Niin, haluaisitte niin korostaa sitä. Siis sen koneen työ pitää piip. Joo. Tohtori Puolakangas. Miksi se piippi kuitenkin tehdä kovalla äänellä? No, miksi on kovin ääni tulee yökkä, kun piip! Eiköhän arvon kollegat, arviomme on valmis. Nyt me kaikki kirjoitamme tähän lappuun salaa toisiltamme, joko jollakin tavalla vaikkapa PS tai PT tai psykiatrista hoitoa, tai sitten vaan kotiutus tai K. Mitä mieltä olemme? Sori, sano uudestaan, mikä oli. Elikkä kirjoitetaan siihen lappuun joku, että on hoidon tarpeessa, sen vaikka indikoidaan vaikka kirjoittamalla psykiatriseen hoitoon, tai ihan vaan vaikka tavalla P, jos on sellaista paperitilaa. Tai sitten kirjoitat kotiutus, tai lyhennettynä K. Ja kumpoja SP saa meiltä enemmän ääniä, niin sen mukaan hänelle tulee se tästä seuraavuksia. Kotiutuksessa tulee jotakin hyvää, hoidosta SP joutuu odottamaan kierroksen verran. Kyllä. Vuoroa. Ja meidän pitäisi nyt pohjustaa tämän meidän analyysimme rehellisyyden nimissä puhtaasti tähän SP:n selitykseen tapahtuneeseen. Kyllä. Se on niin sanotusti pelin henki. Niin. Mutta jos on vähän kilpailuisen ilkeitä, niin me voisimme Topi laittaa ihan vain kilkeyttämme sitten psykiatriseen hoitoon, mutta pelataan pelin säännöllä ideologisesti, että... No, ei ole ensimmäinen kerta, kun neroja laitetaan psykiatriseen hoitoon kateuden takia. Se on ihan totta. Mutta... Tässä kohtaa pakko sanoa, Topi, oletko nähnyt ennen urasi aikana kassalla tämmöistä ikinä? En. No jos alkaa sille varmaan ollutkaan itse kassa, siihen aikaan ollutkaan varmaan. Ei ollut. Itse palvelukassa tuli vasta sen jälkeen yleiseksi, kun mä lähdin. Onko se kortti siinä? Ei olisi pohjassa. Eikö se tarina tullut selväksi? Mutta mä oon tuota arvon lääkärikollegat antanut arvioni. Perustajan puhtaasti ammattitaitoinen sosiaaliohjaajana. Arvo tohtori, mikä on minun? Onko Topi antanut arvionsa? Tuomio. Kotiutus vai hoitoon? En mä. Nytkö on? Nyt on. No niin. Tässä tarinassa kertomassa, mies, ettei ole sellainen motiivi, mutta mitä minä sinua SP tunnen, niin sinulla ei ole lapsia, niin tämä mua nyt vähän häiritti, niin kyllä pitää hoitoon mennä vähän miettimään. Kotiutus. No, mä laitoin kotiutuksen, koska mä perustin päätökseni ainoastaan sille mitä SP kertoi. Kerrottiin, että lapset oli osa tätä tarinaa tässä sinne. Hyvä pointti. No, äänin 2-1, vaikka minä pahalla silmällä katsoisinkin, niin SP, sinä tuotetaan terveeksi. Vapaaksi voit jatkaa elämääsi, voit jatkaa kaupalla leikkimistäsi. Tai ethän käy samassa kaupoissa kuin minä. Palkkioksi kotiutuksessa SP liikkuu 2 ruutua eteenpäin. Wow. Sitten lähdemme seuraavahan. Heittovuoroka on meikäläinen. 3, 1, 2. Tunne. No niin. Tässä on kohta voisi hyvin myöskin kertoa yhden sääntönä myydä käyttöä kertakamien pelissä. Jep. Se, että joku kortti tuntuu ryhmällesi aivan liian, että tämä henkilö vaan ei halua tehdä sitä, ei pysty tekemään sitä. On myöskin mahdollista heittää kortti pois ja ottaa uusi kortti tilalle. Mm. Mutta joudutkin menemään yhden taaksepäin. Maksaa yhden askeleen. Ja tämä on niin pelisääntöihin kirjattu, mutta sitten tämä on myös partielementtiä. Vähän niin kuin joku pelaa aljastakin eri säännöillä, että jos on vaikea sanoa, heitään paljon kortteja menemään. Sääntöjen mukaan tulee miinusta, joissakin pelataan vähän rennommin, että jos on vaan vaikea menee, peli muuttuu hauskasta haastavaksi tai awkward, niin tämmöiseksi, niin sitten tässä skippaalla. Periaatteessa mikähän ei pelissä rajoita tekemästä myös sellaista, että heitetään kaikki epämukautilman sanktiota. Mutta tälleen pelin tekijät ohjeistaa, että semmoinen pieni, ehkä se kannustaa myös siihen, että ainakin yrittäjä ja kyllä, kannustaa käymään kortteja. Mutta käyttäkää omissa pöydissä ja käyttäkää omaa selvää järkeä, mikä on tuntumukaan, koska jos kaikilla on huono, niin sitten peli on sen arvoistella hetkellä. Kyllä, mutta tästä päästään kuvastamaan, millä tunteella minä tätäkin näkökulmaa pelissä lähestyy. Se on! No niin. Minä kuvailen teille hetken aikaa tunnetta. No, pannaan toti-imasi tuohon.
se riittäisi. Joo, eiköhän se riittää. Eikä toi pitää... Mä en itse asiassa ole ihan varma, jos tarvitsen soaton tiimaa sen verran, mutta ei, tuota, se on ehkä sellainen hyvä takaraja vähintä, se on aika pitkä jos, aika kuitenkin. Kyllä. Varmaan se on vähän pelissä sovittava aika, muutama sekunti. Joo, tuossa erittäin akvaari hiljaisuus iskeytyy tuossa. Ai voi ihan pesi taustalle. No, tuota. Mä tykkään, kun se on yllättynyt vaihtuvan yhtäkin kesken kaiken, tässä mä... Sitä sanottiin siihen, että... Apua, miten tätä ilmettä näytellään? Aika haastava tuli, mutta katsotaan, saatteko yhtään kiinni. Ja nyt minä sanon, facepalmi ei ole virallinen tunnetila. No, tuossa nyt muutama vaihtoehto mietti, mutta minä kirjoitin tänne, että peloissaan. Joo. Mielenkiintoista, koska mulla eka oli peloissaan. Mm. Sitten mä näin sen, kun Ilessa muuttuu, pissin nolostunut. Nolostunut. No joo, ehkä sen olostuminen olisi ollut paljon parempi, jos mä laitoin myöskin pelko, koska se oli enemmänkin sellainen että sä oot tehnyt jotain pahaa kuin joku viisivuotias ja sä vaan odotat sitä että syyllinen. Että äiti niin kuin löytää sen. Joo, se oli syyllisyys, olisi ollut ehkä parempi, mutta mä laitoin pelon. Itse asiassa ihan hyvä. Täällä oli kiusantelussa vaivaantunut, että nolostuminen oli se oikea vastaus. Hyvä, että mä olisin, koska olisin niin pelossa siinä alussa. Mä ajattelin, että mä saatan aika vähän liian suu mutrullani. Mä sain niin, että olet jäkeni tekkä sinne vetäytyä sisään. Sulkeutun, totta. Kyllä. Mutta mä ehkä pitänyt olla enemmän sellainen. Mutta mä oon pelon Eleanor. Osaan lukea erittäin asioita ilmeitä. Videopelit tunnekasvatuksessa. Kyllä. Uusi Juha grindaa nyt kiinni. Kakonevikku. Imro. Niin, saa valita. Täsköhän toisaalta jätetä koettaa sitä tunnekategoriaa tai sitten hei luovuus. Okay. Mutta kun itse tuntuu, se on todella niin kiva. Mutta en mä tiedä, otetaan vähän niinku... Otan tuon luovun. Pyydän näyttää kyllä peliä vähän. Niinpä. Katsotaan mitä täältä tulee. Joo. Tämä oli just tämä, missä ei saanut kertoa käytännössä. Joo. Kerrotaan sen aihepiirin kerran. Niin, aihepiirin sitten toimit sen ohjeen mukaan. Ja sulla on tottiimaisen verran aikaa toteuttaa itseäsi. Mikä on aihepiiri? Aihepiiri. Se eka sana sieltä. Niin totta, se piti sanoa. Kyllä, se eka sana kirjoisen, mikä... Joo. Kello. Kello. Joo. Ja pitääkö sun näytellä vai piirtää, vai onko sulla vapaat kädet, miten se toimii? Näytellä. No niin. Joo. Mun hämmätä kello. Näyttelet kelloa. Se on ehkä vähän... Kello on erittäin suuri kategoria. Katsotaas, mä heitän kakkosen. Joo. Voi olla suuri, mutta se tuntuu vähän liian spesifiltä. Vähän ehkä. Katsotaan, mitä tässä tulee. Mä oon tuntenut Juhan pitkän aikaa, mutta ikinä hän ei ole näytellyt kelloa. Vissi ääniä ei sano, eikä mitään tällaisiakään ollut. Tai kun reverse kello. Joo, mä sain ehkä kiinni. Mutta tarvitaan sanoa kello. Siis, no joo, onhan se ihan oikea termi toisaalta. Mä tiedän, englanniksi paremmin kuin, mutta mä en sanon englanniksi ja sitten sanon suomeksi. No mä oon valmis. Samoin. Valmis. Jes, voit keskeyttää liikkumisesi, se häiritsee minua. No joo, minä Juha lähdin, tai lähdetään topista, kun on kierroksessa. No, mä vastasin sekuntikello. Minä vastasin myöskin sekuntikello, eikä stopwatch. Ja minä vastasin kanssa sekuntikello. Tuli minä juuri. Kaikki vastasi oikein. Sekuntikello. No niin. Onneksi ei tullut näitä muita. Siis mitä siellä voi olla? No sanonko mä näin? Sano vaan. Aurinkokello, sekuntikello, seinäkello, käkikello, herätyskello, taskukello.
No, tämä oli lopuksi helpoin. No, siis tasukello tavallaan ihan siisti. Niin, siinä voi ihmisellä taskua. Mm. Käkikellos. Että ääntä ei saa tulla. Niinpä. No, herätyskello. Niin kuin tässäkin, mä en tiedä rikonko mä sääntöä, koska tietenkin näytellä tätä kelloa. Niin, kun toskin mä olen vähän niin kuin se, joka käyttää sekuntikelloa. Mun mielestä etrikon sääntöä. Ehkä se on niin, vähän improvisaatioajatus, että voi vähän käyttää just tätä think outside of the box. Koska miten kun voit näyttää kelloa? Niin. Pakko sanoa, että munkin niinku kaikille juoksutukset on paljon parempia, jos se kello menisi väärään suuntaan, kun mä en juoksi. Joo, mäkin tulin tähän. Joo, ei mennyt. Reverse kello. Joo, siis ennen kuin sä teit tänne, mä rupesin miettiä, että onko se vastapäivä. Joo, tämä kaperi. Joku tällainen, että koska ei tiennyt, että haluaisi fyysistä kelloa avata ajanottoa tai tällaista. Sitten seuraavaksi on... Topi. Joo. Topi pystyy nyt, jos mä nyt oikein ymmärrän sääntöä, niin tähän pitää, vai saiko jos noppa meni ylitten, niin kuitenkin liikkua? Jos vaikka Topi heittää niin kuin yli ykkösen, niin Topi saa liikkua, kuten tässä vaiheessa vielä tänne. En tiedä. No, Topi heitti ykkösen, jätetään se arvoitukseksi. Mielenterveys. Okei. Okay. Ai jaa, saadaan Topille jotain viiltävää aina. Se kuulostaa semmoiselta, että se pystyy sopimaan vaikka pelaajien kesken. Kyllä, kyllä. Joo. Äkkiä en säännöistä sitä bongannut, että kuinka, että tarkoittaako se, että se noppaliike lakkaa aina tuohon, että kaikki joutuu ainakin yhteen mielenterveysanalyysiin pelin aikana, vai että saako sinä sitten, tai niin kuin Juha äsken pystyi kippaamaan, kun se sai noilla pistetä. No vähän saa noppaa, ei siis enää käytä etenemiseen. Joo. Mutta sinne voi tulla. Niin. Tää sanotaan, että se vaan noppa ei siis enää käytetä, elikkä se tavallaan... Eikä tää vesiraja on niin, että jos on niinku SP tästä heittänyt vitoin seuraavalla vuorolla, niin saat niinku liikkua tälle puolelle, mutta sen jälkeen noppa on autosta kiinni. Joo, niin ymmärtäisi mitä säännöt kertovat. Joo, no ehkä me kokeillaan sillä tavalla tätä. Ja voit tehdä kotisääntö, mikä tuntuu tehdä itse parhaimmalle. Mm. Eikä hauskaa. Teoreissa koko pelinkin voi pelata käyttämättä noppaa ollenkaan. Tai lautaa. Niin. Tätä on. Paljon antaa joustovaraa erilaisiin peli-iltoihin. Mutta Topi, meitä on hyvin kiinnostunut kuulemaan, että mikä vaivaa tänään. Olet aina ollut kiinnostunut seuraamaan lintuja ja olet ruokkinut niitä ahkerasti. Yhtenä aamuna perheesi löytää sinut ahtautuneena pihan koiran koppiin, missä auot suutasi kuin linnun poika ja pidät vienoa piipitystä. Ja nyt Topi, sinun tehtäväsi olisi tämän tiimaasin verran aikana kertoa meille, että miksi tämä on hyväksyttävä teko, etkä ole vain tyykkisesti sairas. Joo, no siis motivaatio siis lintujen ruokinnalle ei ole se, että mä vaan tykkään ruokkia lintuja, vaan mähän tykkään valokuvata niitä. Mm-hmm. Ja lintujen ruokinnassa on vähän semmoinen jännä, että ainoastaan noi kesykyyhkyt on sellaiset, että tulee heti ja tuommoista. Mutta sitten jos on jotain fasaneja jotain muita semmoisia hienompia lintuja, niin ne oikein vaan tykkää tulla ottaa pulloa ihan tosta vaan. Ja kun ei ole kuitenkaan mitkään maailman mahtavimmat linssit, niin niillä ei saa kovin kauaksi. Niin tässä siinä pihalla, kun oli se koirankoppi, niin mä menin sinne vaan piiloon ja yritin äänien avulla niin kuin saada niin kuin houkuteltua niitä lintuja, että mä saan vähän niin kuin parempaa kuvaa. En mä tiedä onnistuuko se, mutta en mä ole hirveästi tätä kuvausjuttuja tehnyt vielä. Aika. Kiitoksia tästä viiltävästä analyysistä. Äsken on vähän tarjottavia kysymyksiä tälle meidän ornitologille. Kyllä. Miksi juuri koirankoppi eikä mikään muu paikka pihalla? Se oli semmoinen suojaisa ja oikeastaan ainoa semmoinen kunnon suojaisa paikka. No kun ornitologi tutkii vähän enemmänkin lintuja ja näin ollen kaikki lintu eivät tule aina omalle pihamaalle, niin otatko koirankoppi mukaan myös metsään? En. Siinä vaiheessa niin kun pitäisi varmaan jotain muuta niin kun vetää siinä. Ja en mä mitenkään voi sanoa itteni mitenkään orontologiksi, että mä tykkään vaan kuvata niitä. Mm-hmm. Koetko oppineesi kokemuksesta? Joo. Se oli helvetin tyhmän näköistä. Hyötymä kysyi lääkärin, joka se on oikeasti. Ylilääkäri Vuoremaan lausunto on annettu. Samaten. Samaten.
Joo, SP, mikä sinun lausuntosi on? No, vaikka tämä teko olikin hieman omaperäinen ja outo, se ei tuottanut ongelmaa itselläkään kellekään muullekin, joten kotio. Minun tekisi pelin niin kuin vähän syvemmän esittelyn vuoksi pakottaa sen sairaalahoitoon, mutta nyt on kyllä pakko sanoa, että minä ostan tämän, koska minun kissani tekevät ihan samalla lailla kotiin. Ja siis voisin hyvinkin itseni vastaavasti tilanteessa nähdä kokeilemassa tämmöistä vähän ehkä erikoista ratkaisua, mutta kaikkea kannattaa kokeilla. Jos se toimii, niin hyvä. Jos ei, niin voi koittaa jotain muuta, joten kotiutus. Hmm. Onneksi olkoon terveeksi todistettu. Kiitos. Tämä on koskaan... Samaisuun tähän, koska katsoo jotakin kun ammattiluontokuvaajaa, niin se oikeasti niin kuin varustautuu sen luonnon mukaan, että elämys kannattaa tulla lähelle. Kyllä. Niin. Mm-hmm. Hyvin, hyvin selitetty. Kyllä. Kuka missä kysyy äänisäädystä mitään, kun on. Mä ajattelin, että se on looginen kutsuhuuto. Meidän kissakin nakuttaa yhdenhollaan linnoja. Nautta muuten. Mm. Eikä toki ole kissa. Ja linnut kutsuu toisiaan piimittelemään luokseen. Pointti, niin. Pointti. Heitä nappaa. Mm. Joo, mutta kun kissat... Kun linnut piipittelee, niin ne etsii parittelukumppania. Oliko se sinne? Oliko se tämä siinä? Olisi voinut jo muuttaa vastaus. Hyvä, että tämä ei tullut esille tässä mielenterveystarkastuksessa. Me ollaan huoneenlääkäreitä. Se on sellainen hirvipileensä. Joo, totta. Hirve, kunnon töräys. Tehtävää, eli kyllä ei kategoriaan mennään. Tämä on okei. Okay. Okei, tää on vähän näitä aika subtiilikysymyksiä. Arvaa, kellä kaikilla pelaajista on käyttötilillä rahaa yli yhden kuukauden tulot. Mikä lasketaan tähän käyttötiliksi, että jos ei vaan, jos ei... Tää yhdessä haluaa vetää niinku... riskiä olla tavan tilinumerossa siihen yhteistyössä, niin joku voi kyllä ryöstää. Eli yhden kuukauden tulot. No, lasket, jos jotain suomalainen mediaa, niin se olisi varmaan 2 000 huudeilla. Ammatti, jos olet lääkäri, niin voi olla vähän eri kaliberia tai toimia. Mä mietin, että kellä teillä on toi säästötili tai monella on. Niin kumpi se? Säästötili vai käyttötili? Käyttötilillä. Niin justiin. Kun se on, kun aika moni pistää suoraan esiin, tiedäkään säästötili suoraan pistää rahaa, tai sitten tiedäkään on yhteinen, vaikka parisuhteen yhteinen. Joo, siis löytyy säästötilit, löytyy lainatilit, löytyy sijoitukset, löytyy käyttötili, siis osalta tilejä on. Joo. Sä xenofoodissa, eli mikä se oli se spesifistinen sanavalinnut? Käyttötilille rahaa yli yhden kuukauden tulot. Tämä ei millään lailla niin rikoi minkään tämmöistä niin sovelliaisuuden rajan niin 18, mutta mä huomaan, että niin tämä raha on ihmisille hirveän tabu niin herkästi. Joo. Tämä on ehkä taas just semmoinen, kyllä jossain tietyissä piireissä, tai ihan neutraali, ei mitään toisessa piirissä, täällä on taas meidän kategoriaan Aquarius. Kyllä. Mutta mä aloitan miettiä. Mutta tämä on ainakin ihan avoimesti vastaamassa tähän. Mä en tule tätä rahaa syötä. Saako katsoa omalle tilille? Ei. Ei. Se on sellainen arvio. Teet arvio. Mm-hmm. Mulla on... No. Okei, mä heitän nyt teidän arvauksella mennään. Lääkö sä järjestyksessä vai lääkö sä miettimään, mistä, minkä sä osaat vastata? Mä menen järjestyksessä, alkaen Juhasta. Mä uskon, että Juha on melko säästämies. Tai Juha tuntuu vain rahaa tarpeen ollen. Niin mä uskon, että Juhalla on kyllä. Kyllä. Okei. Elikkä yksi eteenpäin. Kun just kun koiranpentu ostetaan. Elikkä mä olisin vastannut ei just tänne ajan. Eikö kovasti Juha myös kyllä eteenpäin, kun mä olisin kyllä. Joo, kyllä. Jankki. Mä uskon samassa veneessä. Varsinkin Suomi myöskin oot parisuhteessa ja... Jaa, mä jopa. Otta kyllä. Kuule, kesälomarahat maksettiin tuossa pari päivää sitten, niin kyllä on. Ja Topi... Ja noppasana on diskalla tässä vaiheessa, kaikki on keltaisella Topi, alueella. Topi, sä oot tullut köyhästä opiskelijasta työelämään. Mm-hmm. Olis kuulee, kun sä oot puoli vuotta vielä hommissa vielä. Joo. Joo, mä en... kyllä. Puhuttiin, että käyttötilillä. Onko rahaa? Niin ei. Asua säästille.
Joo, mulla on säästötili oma, sitten on aspi. Joo, myöskin, joo. Käytti lisäksi. Ja en mä tykkää pitää siellä niinku... Ihan ymmärrettävää. No 2/3, ei mikään huono. Sä olet vähän 50-50. Joo, joo. Mä tiedän, sulla on rahaa, mutta onko säästötilillä vai käytötilillä eri asia? Joo, joo. Kysymys tarkoittaa tälle yleisesti. Joo, joo. Ja sillä hetkellä. No varmaan just sillä hetkellä. Niin, tämmöisessä peleissähän on se, että niinku tää kohtaa myös paljon, miten ihmiset ajattelee eri asian. Että siinäkään ei ole mitään yhtä ohjenuoraa. Totta. Sekin on vähän sitä niinku... Kertoo paljon sitä partipelin kommunikaatiota, mitä tosiaan ajattelee. Peli hiossa neljänneksellä. Niin, myöskin, totta just, nyt. Että mikäli tämä mulla pitää tällä hetkellä paikkansa, niin ei paljolla. Mutta on silti. Niin. Joo. Enemmän kuin mulla. Nyt olemme tosiaan, tässä vaiheessa me sanomme Nopalle hyvää, sitten olemme kultaisella loppusuoralla ja täällä ihan lukeekin laudassa, että Nopan käyttö kielletty. Loppupeli siis edetään pelkästään kysymysten voimalla. Ja innokkaasti minä olen seisun tällä hetkellä luovuudessa, joten let's go boys. Joo. Hedelmä. Minun tehtäväni on piirtää tämä hedelmä. En saa kirjoittaa nimeä millään tavoin. Hyvä hauska. 3. Aha. Mä voin sitten näyttää sen tuonne kameralle. Jep. No, mitäs ootte tykätkö jo tähän asti? Ja valmis! Anteeksi, mitä? Voitteko voitte kierrättää? Mä oon kalastellut. Mä en tunne Jankkeä, mutta kyllä mä olen ymmärtäisin tämän pointin. Kyllä toivottavasti Jankki ainakin yhden pisteen saa. No sinulta varmaan. Hedelmä. Oletteko? Tästä ei vielä ehtinyt vastaa minulle hedelmää. Mä olen hämmentynyt hetkeltä vielä. Mäkin voin tuosta ottaa vähän kurkun kostuketta, kyllä. Okei. Mä luulen, että mä tajusin, mitä haettiin takaa. Mä en, mutta oon kokeillut jotakin. Mä en voi nyt saa No tuota, säästöön sokeri pohjalle tuota, Topi. Mikä selmä siinä on? Se on kiivi. Kiivi? Minä myöskin arvasin kiivi. No Juha, kerro meille, mikä se on. Kiivi. No kiivi se on. Okei, toi kakku hämmet mua siinä. Tota, kyllä Juha sanoi oikein. Pieni kalastelu, eli tietyt teemat voivat hyödyntää sitä, että tuntee toiset vähän paremmin. Juhalla oli juuri synttärit ja ties kuinka monena synttäpäivänä hänen kakussa on aina kiivi ja mansikkaa. Siis mua tuntuu, että se on niinku, nehän on siis yleisimmät asiat niinku kakkutäytteinä on juustinsa niinku mansikka, banaani ja kiivi. Kyllä. Mä tein vahingossa... Toki on mulla vaan koristaa päällä niin kuin ainoastaan. Jankki! No. Mä tein kasvun vahingossa tehdä tuossa mullakin. Kiwi! Siirrettiinkö kaikkia jo? Mä siisin kaikkia. Olin. Se on Topin vuoro ja Topilla on taas edessä... Juhan vuoro. Juha pääsee nyt emootioiden pariin. Tunteisiin, copyrightiin ratsastaan. Muutelle! Onneksi salkkarikko hylännyt sen jo niin siinä? Tai onko? Siis, se melodia on, mutta ei lyrikkoja enää. Milloin ne tiputee pois? Minun katsoo salkkarikkoa vuosikymmeneen. En kuule muista, on sitä aikaa. Katsois purka salkkarit enää. Ainakin töissä yhteen väliin, joka on tosi paljon. Eihän siinä alkuperäisessä tunnarissa edes ollut laulun sanoja muutenkaan. Pistä nyt päälle, mutta tuolta... Oli akustinen kitara. Eikä tää on tunne? Tunne, emootio. Yeah. Emotions. Onko... Kympä otsassa tunne. Melkein. No, ehkä mä menen tolla.
Mikäs on sitten sille sanalle se niin kuin korrekti termi? Siis okei, okay, korrekti termi tiedetään, mutta se lapsiystävällinen. Ärsyntynyt. Nakki, oot sä lohkossa? Mulla on tunnetila merkittynä. Mä vielä mietin hetken vielä. Mä oon täysin... Juhakin sarvetta. Ilveilyn aika on täysi. Joo. Olen valmis. No, lähetähäs perkamahan. Topi. Mä laitoin huolestunut. Pistin ärsyntynyt. Mä lähdin epävarmaan. Okei, taas sitten vetää varmaan vähän enemmän over the top meiningillä sitten, mutta tää oli syyllisyys, suluissa katumus. Okei. Sä olit tää vittu. Joo. Joo, mä ajattelin niinku, ois myös ehkä esittää olevansa niinku jotenkin vähän semmoista itkufuutta ehkä jopa. Se pöydälle pakaruja. Toi on ehkä toinen bisnesmiehen semmoinen tunnetilalle. Mä ajattelin kaa, että pitää iso ratkaisu, mutta... Mä olin ehkä pettynyt, ei se ole pettynyt. Se on ehkä näin ärsyntynyt kuin pettynyt, mutta ehkä nyt se on yeah. lähempänä ollut. Mutta joo, Juha jäi jumiin tunne. Heti allekirjoittain, että ei ole helppoja noin. No ei loppu, vaikka se kuvakin antaa osviitta. Mä olin ehkä ollut huolissani vähän siitä, että johdattelee olisi siinä oleva kuva liikaa. Topi on... Itsetuntemus. Ai niin, mä oon tosiaan jumissa nyt tästä. No jolloin se saa tästä muilta sitten pisteitä. Aivan. On sattunut hirvikolari ja joudut odottamaan. Myöhsyt tärkeästä palaverista. Miten toimit? A. Paina tööttiä ja hakkaa rattia. B. Kirjoita someen, että miksi hirvenkaatulupia ei ole enempää. C. Käytät ajan palaverin valmisteluun. D. Pidät itsesi onnekkaana, kun et joutunut osalliseksi hirvikolariin. Eli A oli, että sä painat tööttiä. Ja hakkaas rattia. Ja B oli... Kirjoitat someen, että miksi hirvenkantolupia ei ole enempää. Joo. Ja C oli... Käytät ajan palaverin valmisteluun. Eikö se ole hirvikolari edessä ollut vai? Hirvikolari. Ja niin hei, oli se kuvaus, niin että oliko se itse hirvikolari? Se on sattunut hirvikolari. On sattunut. Ja joudut se... odottamaan. Niin myöhästyt justiin. Tärkeästä palaverista. Miten toimit? Eli se on tapahtunut jollekin muulle. Jep. Vaihtoehtona ei ole, että ilmoita, että myöhästyy vähän. Se olisi järkevä vaihtoehto. Niin. No, johonkin se raja on vedettävä. Mutta mä oon vastannut. Samoin. Mä en ole vielä vastannut. Otan siis hyrpyn vettä. Anteeksi, Juppetta. Tai niinku Ismo Leikon. Mun mielestä siinä on hienoa, että saa niinku tuota... Veden juominkin osaksi sitä komediaa. Kyllä, kyllä. Kyllä. Topi on nyt vastannut tuota, niin lähdetään me perkaan meidän vastaan, että mihinkä mä sen kirjoitin tuonne noin. Tuota, susta vaikka ensiksi. Joo. Minä sanoin D, koska me uskon, että Topi on ilmi semmoinen, onneksi käy näin. Mä ajattelin, kun nyt just tuli tänään ilmi, että on vielä TikTok-sensaatio, niin some uutta postia vaan. Mietin aluksi kyllä C:tä, mutta kyllä mäkin ton D:n vastasin. On semmoinen enemmän helpottunut, että ei ole niin kuin, että enpä ollut itse. Kyllä. Okei, okay, no mä menin tuon C:n ja D:n puolelle siinä, mutta sitten kun mä mietin sitä, että mikä olisi todennäköisin vaihtoehto, niin D vähän riippuu siihen, että se on tapahtunut sille autolle, mikä on ollut just mun edessä. Mm. Mutta tässä todennäköisin vaihtoehto on se, että mä en ole koskaan itse nähnyt, eli siinä vaiheessa C on se C on oikea vaihtoehto. Eli siinä vaiheessa se on vaan mulle niin kuin semmoinen este. Joo. Taas ekahan. Heti teimme sen ei voittu meidän pelin kulkuun mitenkään, mutta tosiaan tässähän tosiaan niin topiutuneen ekos on se vastaus, ettei voisi tehdä, no. Jos pelataan yhtään totisemmin, niin muuttaa vastausta muiden vastausten mukaan. Kyllä. Mutta se ei tämmöisessä partypeissä saisi olla mikään. No, mä kirjoitin sen vastauksen. No niin, rehellinen mies. Onneksi se toimi tuo psykiatriselle, kun täällä on pari muuta, jotka sinne joutuu. Voi ei. Ai ei! Ai jaha! Niin, tosiaan, kukaan ei liiku mihinkään. Kukaan ei liiku kukaan arvoin. Nyt tulee mielenkiintoinen kysymys. Mitkä vaan mielenterveydessä?
nyt tulee hypoteettinen. Joo. Pelaatko nyt hullu? Että tavallaanhan, jos nyt jos te ette ole kilttejä pelaajia tässä pelissä, ja pelaatte voittaaksenne, mä voin tavallaan alkaa loppujen liitossa jumissa. Vaat kyllä säkin voit siellä silti saada muitten vuorolla kyllä, pisteitä voi. Edelleen. Totta sitä samaa mä ajattelin, että sä tuntee sitä. Joo. Se mielipite tästä, että mitenkä me psykiatrisen hoidon ollaan mennyt, niin sehän menee ihan katsojien mielipidelle. Katsotaan päästäkö, jos rupeaa työtarjouksessa satelemaan tämän jälkeen psykiatrisessa puolelta, niin sit on tehty hommamme hyvin. Mua on semmoinen, että mä tämän jäädä tänne kierroksen jumiin. Itse luottamus alhainen. Kyllä. Sitä saa olla terveyttäkin, ei kun siis. Olet juuri tehnyt autokaupat ja ajat kaaran ylpeänä bensasamalle. Tankkauksen alkaessa työnnät bensapistojen päähän palaan puutarhaletkua ja alat ampua muita tankilla kävijöitä. Pyydän sun epäilysi lopettamaan, mutta jatkat vain metsässä sitä pieni vire naamallasi. Tarkkaan työarvio. Mitä? Mitä puutarhaletku? Mikä se puutarhaletku? SP. Kuulemme mielellämme lisää tästä tapahtumasta, että oliko tälle joku ihan perusteltavissa oleva syy? Mä oon rikas. Jäädäänkö jopa? Jos mulla on varaa ostaa uusi auto ja mennä tankille tuhlaamaan bensaa muiden kiusaamiseen, mä oon rikas. Joka tarkoittaa sitä, että mulla ei yhtään vielä mitään tarvitse, koska mä vaan käyn ulos täältä muutenkin tämän jälkeen. Siinä mun käsine mun tuosta kaikki, niin mä oon rikas. No niin, eikä se riitäkin sitten tuota. SP, mikä on mielestäsi rikkaan ihmisen määritelmä? Tarpeeksi rahaa tehdä typeriä asioita, kenen jäädä kiinni siitä. Joo. Miksi puutarhaletku? Parempi ramme. Tässä tulee nyt vähän automaattisesti tämmöinen kysymys, mutta mä luulen, että mä oon jo mun päätökseni tehnyt, että nyt kun sä oot saanut tämmöisen, nyt kun sä oot niinku rikas mies, niin katsoksä, että suhun pätee eri säännöt ja moraalit? Kuten Trumpille elomassa, kenekä muikin rikkari, kyllä. Olette jo kaikki tehneet päätöksenne. Mä menin jo viimeksi sun kohdalla vähän ristiriita-aallokossa, että viimeksi olet sulla lapsia. Sitten sulla tuli se kysymys, että kysyt käyttötilin rahabudjetista. Sä itsekin, vaikka se oli sun kysymys, todeta, että sulla ei se ole opiskelta vielä mennyt sinne yhtäkkiä rikas. Joo. Niin kuin, hei, come on! Rikkauden määritän. Hoitoon! Itsehän tässä tuotuu toteamaan, että kyllä niin kuin Fille on terve henkilö kyseessä, että kotiutus, mutta täältä ollaan kyllä tuonne syyttäjän toimistoon yhteydessä. Tässä on kyllä rikottu sitten jotain muuta kuitenkin. Että. Eihän tämä mulla aika monta kiltoa syötyä, se ei tämä muita asiakkailta. No mitä lääkäri Puolakangas on? No lääkäri Puolakangas on vähän niin kuin vaivaantunut tästä, että kuinka niin kuin tämmöinen perusterve nuori mies, kuinka hänen niin kuin moraalin tajunsa on muuttunut yhtäkkiä rahan takia. Varsinkin, koska hän varmasti tietää, kun katselee tätä nykypäivän menoa, kuinka kallista se bensa on. Ja nyt sä vähän otat kaikilta vähän niin kuin pois tästä. Niin mä sanoisin, että pakko hoitaa. Hoitoon! Eli mitä tämä tarkoittaa sitä, että annamme SP:lle nyt tällaisen psykiatrisen sairaalahoidon lätkän. Ja niin kauan tämä jos lätkä on hänellä vielä ensikierroksen alussa, SP joutuu skippaamaan vuoronsa. Mutta mikäli joku muu sekoa tässä ennen kuin SP-vuoro tulee, eli käytännössä minä, Juha tai Topi, niin tuo lätkä siirtyy sille pelalle ja SP-vuoro toteutuu normaalisti. Mutta onko meillä todennäköisyys, että niin käy? Siis se on kirjallisen mahdotonta kirjallisesti. No ei ole taas, jos tuosta katsoo
Topi vaikka ottaa nyt mun vuorolla pari pistettä no ja hänen vuorollaan, hänestä tulee hullu. Mut mitä sanoo? Hänestähän tulee hullu. Mitä sanoo kyllä? Miten tos pystyy itseä mitenkään puhustaa ton kanssa? Siis, ei tiiä. No kyllä sä Juhan sait ostettua. No Juhan sai ostettua. Niin, siis kyllä niinku sä kyllä niinku... jotakin pitää, puhuta niin. Kyllä se mamma paska ihminen. Se Rika, se oli hyvä, hyvä yritys. Se oli hyvä yritys. Se oli vain ristiriitainen. No joo. Minä lähden taas tänne emootioiden synkille vesille. Okei. No, minä lähden demoamaan. Musta on tullut rikas. Siinä. Joo, otaksin. Kyllä. Mä voin aloittaa. No niin, sieltä. Mä laitoin pitkästynyt. Tylsistynyt. Tylsistynyt. Sama sana. Ikävystyneisyys, kyllästyneisyys, tylsyys. Miesteni kaikki ovat oikein. Juha pääs mielenterveyspuntariin. Jaha. Jaha. Juha, tervetuloa joukkoon. No niin. Hullu ja äidin olemme kaikki, olemme kaikki. No niin. Olet kirjoittanut vuoden romaania joka ilta monta tuntia ja pitänyt aiheen salassa omalta perheeltäsikin. Kun vihdoin suostut näyttämään tuotostasi perheenjäsenillesi, he järkyttyvät. Kirjassasi lukee jokaisella sivulla vain Simsala fucking bim. Onnea! Kauan sä, no kysymys tuli myöhemmin, mutta kertaan nyt sen verran, että kauan sä oot kirjoittanut? Vuoden joka ilta monta tuntia. Joo, ei mitään syvennä taakkaasi, kerro mitä on tapahtunut. No siis tosiaan, kun mä aloitin tämän mun YouTube-kanavan niin ja ruvennut tekemään videoita, pääasiassa vlogeja ja muita eksperimentaalisia videoita. Ja sitten mä lähdin tämmöisen niin eksperimentille, että mä kokeilen tämmöistä niin romaanin kirjoittamista, mutta sitten niin, että se onkin ihan tämmöistä niin sijansaksaa, tai niin kuin, että silloin mä toistan niin yhtä lausta sinne putkella. Niin mä haluan katsoa tämän niin eksperimentti nyt mun perheen kanssa, että mä näen, miten ne reagoi siihen. Ja mä niin otan tästä niin aina, silloin täällä mä oon kuvannut siis pätkiä, ja just tästä, kun mä näytän niille tätä kirjaa, niin mä kuvaan heidän reaktionsa. Ja se saa sitten oikein niin loistavan thumbnailin ja joku vetävän otsikon videolle, niin tää on ihan siis kontenttia varten. On yksi esiin. Joo. No antaa olla loppu. Mulla olisi kysymys, jonka mä haluan ottaa tälle. Onko sä kirjoittanut sen kirjan koneella vai käsi? Kone. Minä olen myöskin kysymys. Tämä projekti tuntuu silleen, että tämä on mielenkiintoinen taideprojekti kyllä, mutta miksi aina niin monta tuntia yöstä? Siis se oli ihan vaan niin kuin siis showta. Todellisuudessahan mä siellä niin kuin kirjoitin hetken aikaa sitä ja sitten kopipastasin niitä ja sitten pidin vaan ovea kiinni ja niin kuin annan muiden luulla, että mä oikeasti kirjoitan monta tuntia. Joo, no mullakin on aika kysymys, joka nyt tulee kyllä päättää tää sun todellisuudessa. Sanoit teivästi YouTube-videossa reaktioista. Onko YouTube-videon nimi Simsala fucking Pim vai Jokeri fucking Box? Ensimmäinen. Ok. Ei muuta kuin syvää analyysiä tästä lievästi erikoista käyttäytymisestä. Olen tuomioni antanut. Samoin. Ja. Mä olen antanut myöskin. Lähdetäänkö me sieltä päästä vähän purkamaan? No siis joo. Mä tajuan tässä, mitä sä selittelet tällaisella niin kuin YouTube-content-jutulla, että siinä vähän ruvetaan vetää. Et mä luulin, että sä ajattelet, että sä vedät tämmöisen Mr. Beast-jutun. Mä ajattelin, että okei, tää on ihan
tää on ihan paska idea muutenkin, että niinku, joo. Mut sitten se, että kun sä sanoit, että sä oot kirjoittanut tän niinku kirjan koneella, etkä käsin, joka jos tulee mieleen, että et sä oot vielä oikonut tätä paskaa ideaa niin, että sä todennäköisesti olet vaan niinku kopi, niinku kerran kirjoittanut Simsala fucking beam ja sitten Ctrl C ja V vaan spämmännyt yhden sivun ja tulostanut vaan niinku 300 sivua. Jotenka tää on ihan, jos olisit ollut niin omistautunut tähän ideaan, että sä olisit käsin kirjoittanut, niin sitten mä olisin ajatellut, että okei, sä olisit ollut ehkä tosissaan tämän kontentin takia, tai sitten sä olisit hullu, mutta loppujen lopuksi se oli niin huono idea, että sä todennäköisesti olet hullu, jos sä olet käsin kirjoittanut. Mutta mun mielestä sä oot vaan laiska, eli kotiutus. Voi sanoa, että Teknoke pelasi jälleen kerran kotiutus. Niin. Tämähän. Mä oon aina kritisoinut tätä, että nykyään YouTube, TikTok ja tämmöisen perusteella voi tehdä mitä vaan. Mad Ventures esimerkiksi, koiran paskan syöminen, hei jees, kun se tekee niin kuin tittelin alla. Puhumattakaan sitä muista YouTubettajista. Tärkeet oli se, että et lopussa lähtenyt mihinkään suomalaisen jokeripokeriboksin lasten linjalle tämän sun ideas kanssa, vaan pysyy tässä Simsalabimissä niin kotiin vaan tekemähän tuotettu loppuun. Mitä sanoa, että ei vähän voi puolustaa kuin mun juttuni. Oli silleen vaan hauska tosta, että jos mä suhtisin tommosen otsikon, niin enhän mä vois käyttää sitä fucking, että se olikin sen suruinen se otsikko kyllä, mutta joo silti. No. Ihan kyllä. En mennyt no. Siinä. Meillä on vain täällä meidän erittäin runsaassa miesaineessa, jos on vain yksi osasto, niin meillä on vain yksi potilas. Ei. Niin tuolla vaan siis katsotaan se, että jääkö? Niin. Kyllä. Aivan. Eli mun on pakko päästä eteenpäin just. Tai sitten se on tommonen kestohullu. Mutta mitä jos kaikki on tommosessa suuruudessa? Hetken, eikö toi ihan kaksi ideaa? Yhdellä voi olla vaan kerrallaan toi mielenterveyslätkä. Mutta pääsee kaksi kaikki on. Ei, niin, joku aina kotiutuu, niin pääsee kaksi eteenpäin. Niin. Niin, totta. Mun vuoro. Sun puheenvuorosi ja sun emootiot. Mä en saa käyttää sanaa tunne punana emootioista. Tunteisiin. Emootioihin. Tää vitsi ei mene vaan haksii. Se on kyllä niin korruptoitu tämmöiseen suomalaiseen niin kuin mediakulttuuriin. Joo, siis se on semmoinen tavallaan erilainen viittaus, eli joka kaikki tuntee. Niin. Mutta mä en ole kattonut, vaan jaksoa kattonut Saattu elämää ja silti tien tuonne. Ja mä en edes tiedä Anna Hanskista lauleena muuta kuin tuon. Se on lauleja. Kertoo, kuinka paljon mä tiedän. No, lähetään kuvaamaan. Sulla on emootio siellä luettuna ja lähetään. Sweet emotion. Onko tää tunne? Ei se oo. Pitäis olla ammattilainen, että tietää tunteet. Tuo tunne ei yhdessäkään meidän nallekortissa, mitä minä töissä on. Tai sitten on tollanen. Mietitäs kumpi se on. No mulla on vaihtoehtoista. Joo, farmissa myöskin. Yes. Joo. Vielä tää toinen. Otetaan tuo yli. Tuo yliviivata. No niin. Mä sanoin, että vahva suru. Mulla oli täällä aluksi epämukavuus, mutta sitten se kallistui enemmän ahdistunut. Mullakin lukee ahdistunut täällä. Mm-hmm. Ahdistunut. Vitsi. Se ei vitsi, suru vai ahdistus. Se on mekin sellainen suru kautta ahdistus, mekin pitsin sinne. Mä yritin vähän niinku sillain niinkun seinät kummallakin puolella. Se on hyvin tehty. Nyt kun mun pitää arvoa. Ja sitten mä ruvin miettimään, että ai niin hitto, pitäis hyperventiloida. Niin. SP ikävä, kyllä osastojakso. Skippaa vuorosi. Kyllä. Minun vuoroni ja itsetuntemus. Voimme olla lähellä nytten pelin päättymistä. Kyllä. No ei nyt.
siis aika neutraali kysymys, mutta minkä näistä seuraavista söisit, jos yksi pitäisi valita? A. Balutin, eli keitetyn ankan sikiön. B. Paistetun lintuhämähäkin. C. Härän peniksen. Vai D. Vuohen silmämunat. Eli A. Balut, eli keitetyn ankan sikiö. B. Paistettu lintuhämähäkki. C. Härän penis. Vai D. Vuohen silmämunat. Minäkin laitan tänne nyt totuudenmukaisen vastauksen tonne noin. Niin. Vastaus on. Vastaus, kyllä. Mä koen ehkä mielekkäämpänä käydä se, että mä haluan kohtaa spekulaatio, kun mä näytän oikean vastauksen, vaikka se pitäisi. Mä merkitsin nyt kanssa paperille, että se on oikean vastauksen, että mä en voi muuttaa sitä keskeen. Mä tykkään, se on järkeä, kun teillä on vikana vastuja, pystyy ehkä tuossa keskusteltua jo aikaa. No mä ajattelin samaa, mä jotenkin, kun se vähän vahingossa tuli kokeiltu, niin koen tämän mielekkäämpänä. Joo. Mutta tuota, lähdetään kahdessa. Vahingossa korjaan, vahingossa lisää peliasioita lisää. Joo, mutta Juha. Joo. Eli ajattelin noista, että no joo, ei, tuo hämähäkki kuulosti aika pahalta. Ja sitten se, mikä se D-vaihtoehto se olikaan? Se oli vuohen silmämunat. Joo, joo, sekin oli aika jotenkin nästi. Se mietti sitä härän penistä, että joo, mutta sitten taas miettii, miten sun niinku, taas muistelee aikaisempia kaikkia niinku, jotakin juttuja liittyen. Okei, tää menee nyt väärään suuntaan. Mut siis, joo, okay, joka tapauksessa mä ajattelin, että se on ehkä kuitenkin vastaus A. Eikä balut. Joo. Selvä. Toki. No, noista vaihtoehdoista niin C ja D tuntuu semmoiselta, että jos poistaa sen ällöttävyyskontekstin, että mikä se on, niin ne olisi kaikista helpoimmat ehkä niin kuin sinänsä nauttia. mutta joo, en mä tiedä, olisiko pitänyt D ottaa, mutta mä laitoin C. Mä tavallaan taas menin tavallaan samalla linjalla kuin Juha meni. Ja otin myöskin A, ihan sen takia, koska myöskin eniten ruokamaisin näistä kaikista. Mm. Se oli toi hämähäkki tai toi balut, kun se on oikeasti ruoka-ateria. Mutta mä menin, että toi, et sanoa uska syö hämähäkkiä vaan. Joo, ehkä pari A:ta ja yksi penis. Ne mistä on pienet naiset, ei kun lapset te. Eli perustelen näistä, mähän on hyvin irso ihminen, tunnustan minun herkkä makuaisti, mutta minulla on myös haave. Ja yksi semmoinen haave on aina liittynyt semmoiseen, koska on tämmöinen selvitysfanaatikko, Survivors-jenki, ja siellä on joku ruokatehtävä. Erittäin monessa ruokatehtävässä siellä on näistä yksi ruoka esiintynyt. Ja todennäköisyys, että mä joutuisin jotakin näistä syömään, olisi tällaisessa kisassa, jos minä lähtisin aaveen perään. Ja yksi yleisimpi, mitä siellä on suojattu, on balut egg, eli tämä ankan sikiömuna. Okei, en tiennytkään laajassa. Kyllä. Minä saan siis 2 pistettä. Mä oon nyt maalissa, mutta olikos näin, joo, että pelissä tänne pelattiin kuitenkin kierros loppuun, joo, joka tarkoittaa, että sekä Juhalla että Topilla on vielä vuoro. Eikä mä voi pitää. Sä voit sanoa muilta pisteitä. Tämä voi päättyä tasapeliin. Tämä voi päättyä myös tasapeliin. En voi voittaa, koska mä pääsen parhaimmillaan maaliviivalle. Niin, no joo. Joo, itse asiassa täällä on laitettu näitä voittajia, on se, joka pääsee maaliruutuun ensimmäisenä. Peli päättyy tasapeli, jos 2 tai useampi pelaajaa pääsee maalin samalla kierroksella. Mm. Nyt taas mietitään sana kierros teemana, että mun päättyy kierros, kun sun saa niin kierros. Tämä on tämä. Niin. Ja no niin tai näin, tämä on partypeli, tässä voi venyttää sääntö, niin mä sanon, että pelataan loppuun asti. Loppuun. Sekä Juhalla että Topilla on vielä vuoro, ja katsotaan, kun sitten on pisimmälle mennyt. Joo, koska en mäkään pääse. Totta. Voi. No katsotaan miten käy. Mut se on, eli se olisi tunne mulle täällä. Vai lisää emootioita. Tapellaan vikasta sijasta. Joo. Tunne. Niin sä vet tonne asti, kyllä. Tunteisiin. Miks tää sattui päässä? Oletko valmis kuvaamaan emootios? Joo. Sweet emotion. Let's go.
valmis. Olisiko siinä? No. Kuka Juha aloittaa kertomaan? Mistähän suunnasta sieltä lähtisi? No vaikka topista. Mä laitoin hermostunut. Pistin jännittynyt. SP veneessä jännittynyt. Nyt se on iloinen. Huolestuneisuus. Ei iskukaan jännityksen kanssa samaa. Ei ihan. Ei. Hermostunut, onko nekään sitten, onko nekään synonyymejä? Mä näkin, että huolestunut on niinku surullinen jostakin, hermostunut läipänä jännitystä. Huolestunut on anxious, joka ei ole syvällisesti huolista jossakin. Mä voitin tässä just ajatella miettiä, että miten mä oon ollut töissä mun koneen ääressä tässä viime viikkoina, kun on niinku huolestuneesti ajatellut just näitä tulevia juttuja. Jep. No points. Finland, 0 points. Sitten pelin finaalikierrokselle, eli Topi. Viimeinen kysymys. Ja missä suussa Tomi on? Topi on luovuudessa. Päästäänkö vielä piirtämään, näyttelemään, leikkimään, ilakoimaan? Fyysinen sairaus. Sinun tehtäväsi on piirtää tämä sairaus paperille. Et saa kirjoittaa nimiä millään tavoin. Hei. Fyysinen sairaus? Saanko mä googlettaa yhden? Mielestäni. Kyllä. Tietysti näissä osaa. Jos siellä on kyllä diabolinen stressireaktio, tai se on kyllä enemmän hempsyykinä, mutta... Mä huolestun, kun saanko vähän googlettaa nyt. Toki on jotain tällaisia, niin kuin... Meilläkin niin on kaihia tällaisia, ettei vaan tiedä kaikkea. Tuli joku ripuli varmaan kaikki tietää, mutta sitten kun on spesifiimpiä aihepiirillisiä, niin... En mä halua valita kaikkia evästeitä. Se on. Tuo oli vähän arissa. Okei. Sitten saat pyöristää noppaa ja... Nyt kyllä täällä on toi dad. Mäkin on täällä niinku loogisen epäloogisen säännön. Niin mä en tiedä, minkä takia mun sähkö oikein lukee täällä aivan niinku eri paikassa kuin muut. Okay. Joo. Kuutonen. Ja aika alkoita piirtämään. Mä vedän tänne puolelle. Se on paperin säästämistä. Se on tänä päivänä hyvä säästää materiaalia. Toiseksi mulla on vielä niin kuin melkein puolet jäljellä. Aika hyvin. No mä en, siis mulla ei mitään perustaa, miksi minä olen tehnyt näin. Mutta ei sitä kai tarvi olla. Miltä se tuntuu, kun pelipolku on tiettävästi ainoa tutkittu hullu? Ei kovin erikoista. Tuttu tunne. Ei mitään uutta, ei kun siis. Tuttu tunne. Mulla on ehkä vähän sitten puhun tuosta vähän mielipiteitä tämän jälkeen. Joo, ehkä nyt tosiaan tämä on Tomi piirtää tuossa Topi. Ja Topi. Tomi piirtää tuossa ja laittaa meidän kierroksen päättymisen siihen, koska minä olen yrittänyt maaliviivan. Niin tämän jälkeen siirrymmekin sitten jakamaan vähän keskustelle ja tuoda esiin mielipiteemme tästä pelistä kokonaisuuteen. Kyllä. Aika. Jahas. Kuva. Ja siinä. Mikä? No tunnistan. Helppo. Kyllä minäkin tuon tunnistan. Tästä paperista aloitettiin, tähän myös päätetään. Oletko harkinnut kuvittajan uraa? Siis oikeesti, Topian on ihan mahtava koulajolla. Ihan mahtava piirtää noita storyboardeja. Pikkuukoilu. Parempia kuin suurissa vielä storyboardeista. No? Uskon. No. Mikä oli arvoin? Kyllä se minusta vaikutti tupakoin tuolta keuhkosyövältä. Keuhkosyövä. Ei, kun se on keuhkoahtauma. What? Mikä on keuhkoahtauma? se on se, kun... Kun katsotaanko, että sä tupakoit, niin se kaikki moska ja tollain, se pienentää, menee sun keuhkoihin, se pienentää kaikkia niitä teitä ja noita, mitä tarvitaan siihen, että sulla menee niin kun ilma niin kun sinne keuhkoihin ja happi verenkiertoon.
keuhkoahtauma. Jos se olisi ollut syöpä, niin mä olisin ehkä tehnyt jonkun niin kuin tommosen tonne. Mä yritin jotenkin tota, että noi kenkitiet niin kuin... Mä katsotaan, että se on se tupakka, niin me sama tupakka. Joo, keuhkoahtauma tulee just tupakka. Tietääpä ne toinkin sitten. Näihin puheisiin, näihin tunteisiin, kaikki mieleen jää nyt vain keuhkoahtauma. Olen onnellinen voittaja, oli ekana maalissa. Mutta niin kuin partupeijassa tapa, niin tärkeintä se oli, että oliko hauskaa. Ja lähdetään ottaa vähän selvää, mikä oli hauskaa, oliko peli hauska, mitä fiiliksiä jäi, niin lähdetään tästä suoraan pieneen arviointikeskusteluun. Jee! No niin, nyt meillä on kierros improa takana ja tällä palalla peli sitten pyörii. Ja niin kuin tuossa alussa puhuttiinkin, niin pelasimme nyt ilman tätä K18 lisäriä, mutta käytännössä tuo vain lisää kysymyksiä, jotka toivat samalla lailla, kyllä, mutta aikuismainen väelle. Mitä jäi jengi käteen tuota? Peli kesti, ottiko joku aikaa, selittiinko alle tuntiin? Vähän, se oli musta noin tunti vähän alle, jos kello tunti 50 minuuttia kutakuinkin. Joo, siinä vaiheessa pelin lupaukset pitävät aika hyvin paikkaansa siitä. Mutta tälleen vähän nyt päällimmäisiä tunnelmia, hyvää, huonoa, kyseenalaista kehitettävää. Juha, mitä ajatuksia pelikäytännössä toi? Siis sanoisin, että oli ihan ehkä positiivinen yllätys jossain määrin, että odotukset ei ollut kovin korkealla peliä kohtaan, mutta sanoisin, siis semmoinen niin kuin jäi päällimmäiseksi, että voisin pelata toisen kerran tai kolmannenkin ihan vaan vielä nähdäkseni vähän niin kuin eri puolia pelistä. Että tota, onhan siellä kyllä tietysti OFA-kysymyksistä aika outoja, mutta... Mutta että silleen semmoinen jonkinlainen mielenkiinto jäi, että haluaisi vähän nähdä siitä vielä, että siinä hyvässä että huonossa. Sanokaa, puhuu toi Desi, että niin tuo vielä pari toista kertaa, niin haluaisit käyttää myös sen saman peliporukan kanssa vai kenties jonkun toisen peliporukan kanssa? No itse asiassa ei ole väliä, että olisiko sama porukka vai muut ihmiset. Tietysti toi muut ihmiset, niin sitten näkee ihan taas erilaisia vastauksia. Ja tietenkin tuo, että vielä tuon lisäosan kanssa, niin sitten. Joo. Eikä toinen, silloin on vähän aikuisemman peliporukan kanssa myös. Me ollaan niin teinejä. Ihan kaveroita vielä tässä hommassa. Tuota, jos sun pitäisi antaa joku kritiikki pelistä, niin mikä se olisi sun mielestä semmoinen niin kuin iso niin kuin ehkä kehityksen tai kritiikin aihe pelissä? No, tuo varmaan toi, se on tässä ehkä muutenkin, kun pelit ollaan tästä puhuttu, niin tuo nopan käyttö. Mutta sitten ehkä semmoinen, mikä oikein semmoinen niin kuin itseltä kumpuava, niin toi, kun tuossa on ne tunteet ja niitä pitää esittää, niin en tiedä, onko ne liian vaikeita. Osa toisaalta onnistui niissä ihan hyvin ja osa ei, mutta en tiedä, se on jotenkin haastava, todella haastava kategoria tuossa. Joo. Sitten olisikin Juhalta itsensäkin jo ihmisenä vähän. Niin, aivan. Ja ehkä vähän myös sitä katsoa pelin konseptia, että toisille osaa asioista helpompi sulattaa tai jotenkin oppia ja osata ilmentää kuin toisille. Että juuri ehkä semmoinen vähän pieni ristiriita myös siinä kategorioiden välillä. Totta. Mitäs, jos hypätään tähän Topihin, että tuota, mitä sulla jäi päällimmäisenä mieleen pelistä? No, toi oli aika jees sinänsä tällainen, no, tämmöinen parkkipeli. Sinänsä, että, mutta kyllä tämä niin kuin tuntuu siltä, että tämä on semmoinen, niin kuin, että tätä niin kuin pari kertaa pelaisi, mutta mielellään sitten niin kuin, että realistisesti jos useamman kerran niin eri niin kuin eri pelaajien kanssa sillain, että ehkä kovin monta kertaa niin kuin samalla peliporukalla. Joo. Oliko sulla joku selkeä niin kuin tyyli vaikkapa tuohon pelimekaniikkaan liittyvä? Tässä on se tosiasia, että tässä niin kuin ainakin minä ja SP pelataan paljon niin kuin harrastajalautapelejä. Toki myös partipelejä, mutta on se pohja enemmän siellä. Ymmärtääkin, sulla on sitten enemmän ehkä tässä kevyemmissä lautapeleissä. Vai kun pelaat se partipelejä kuinka paljon ylipäänsä? No, en ole pelannut lautapelejä muuta kuin täällä ne muutamat kerrat, mitä on ollut. Toisaalta jo toi on sinänsä ihan niin kuin yksinkertainen ymmärrettävä se että se on se lauta ja mikä sen lautan funktio on ja tuossa noin. Ja se, että noppa, no joo, suuri osa tuommoisista, no en mä tiedä, ei voi sanoa ehkä suuri osa lautapeleistä, mutta iso osa lautapeleistä käyttää vaan noppaa, niin kuin noppaa ja menee laudalla, että varsinkin jos on jotain niin kuin ihan semmoisille niin kuin taviskäyttäjille. Kyllä, hyvä pointti. Niin kuin
olemassa. Se ainoa, mikä tuli mieleen vaan noista, mitä niin kuin tehtäviä tommosia tuli siinä. Et siinä oli vaan se yksi kysymys, oli vähän semmoinen erikoinen, että siinä oli se 4 vaihtoehtoja, 3 niistä oli häpeä. Se oli vähän mun mielestä huonosti se miehty siinä, että siinä se vaihtoehtojen niin kuin kontrasteli aika. Jotenkin erittäin suomalainen kysymys. Joo. Kuinka paljon häpeät? Vähän, paljon, erittäin paljon, aina. ja sitten se, että se toinen pää, niin se oli sitten se melkein ääripää siihen toiseen, että siinä oli vaan se, että se oli vaan se yksi kysymys siinä. Joo. Niin yksistä, mitä lähtiin, että jäähän sen paljon kortteja vielä, mitä ei läpi sen tarkemmin katsottu, että millaista löytyy se enemmän tollasia vaikka kuinka. Mutta ostehan tälle yleinen nyt kaikille justiinsa, kun on selkeä tommonen kontrastikysymys, että niinku häpeä tai hyvä paha. Ja sitten, mutta pelin kuitenkin teema on tietyllä lailla porautua sen ihmisen niinku siihen minäkuvahan myös. Niin koittako te sen niinku täällä meidän pelikerran kokemuksessa enemmän niinku hauskana vai häiritsevänä tekijänä? Että porautii, kun kysymys lähestyvät siitä, että mitä minä tekisin, että onko mulla ton verran rahaa ja tekisinkö minä tämän ja söisinkö tuota. Mä tavallaan tunsin itse, että jotkut kysymykset ehkä käyvät enemmän harmaita vaihtoehtoja enemmän vastaan. Kun usein noita, kun mä tykkäsin hirvikaan, se oli hyvä kysymys, hirvikaan oli hyvä kysymys, oli. Mä tykkään siitä kovasti. Joo. Siinä on kivasti eri vaihtoehtoja. Mutta ehkä mä voisin tavallaan toivoa, että noin voisi olla vähemmän värikkäitä vaihtoehtoja. Kuten hirveästi tätä valitan someen tai teen someen tai huudan somessa. Kaikki se tätä, mitä vaan postaan someen, voi pistää suoraan sen, kun meillä tekee vastauksia semmoisia hauskaa riemukana sitä, että hyppään katolle ja huudan sen, huaa! Tai siis, miksi vaan tämä hyppää, olen ulkona autossa pahalla päällä vaikka. Kun tuntuu, että tämä tuntuu pakottavan, että olevan se yli muka hauska välillä. Tuossa vastauksissakin jopa. Mutta mä sanoin, että mä itse tikkasin siitä, mikä siinä se niin kuin luovuus tehtävästä. Mm-hmm. Okei, päässyt hirveästi. Oli vain yksi niin kuin kohta, missä oli näyttely ja sitten pari kohtaa sitä, missä oli niin kuin piirtämistä. Mä ihan dikkasin sitä piirtämisjutussa, koska no, en mä tiedä. Itse tunnen olevani jotenkin keskivertopiirtäjä. Artistiik. No ihan keskivertopiirtäjä. Saan paperille jotenkin sen mitä haluan saada, paitsi jos kyseessä on kehkoahtaumaa. mutta ihan siihen tikkas. Ja mun mielestä se mielenterveysosatkin ihan sen takia, koska se on kuitenkin siinä, että se joutuu niinku keksii vaan sitä selitystä. Ja siitä niin se on ihan täys semmoista improvisoivaa juttu. Joo, se on varmaan vähän tämän pelin se myyntivointi, mitä olen ymmärtänyt. Joo, no itse asiassa tuosta ennen kuin mennään SP-vuoroon tarkemmin, itse asiassa nostakin teema esille tuosta kimmokkeena, mikä mulla itselläkin täällä ylhäällä laitettuna, niin on tuo sana impro. Koska mitä meille tulee mieleen improsta, paitsi että se on tämän pelin valmistajat, kiitoksia vaan muuten sitä videon, tai että pelimme saatiin koeajaa sitä, mutta sana impro viittaa nimenomaan juuri tähän niin kuin luovuuden käyttämiseen, semmoinen, että keksitään vähän niin kuin tyhjästä jotakin luovaa ja hauskaa. Koettako, että se toteutui tässä pelissä? Mielenterveysosissa sä sanoit, mutta saatiinko muuten improvisoida? Että antako taas nimi, niin kuin, mitenkä se vastastaa pelin nimeen? Kyllä mä sanoisin, että se luovuus kohdassakin, koska jos miettii niitä esimerkkejä, mitä se tuli siinä, niin se tuli siinä sekuntikellon näyttelemisessä. Se on vähän pakostakin se. Joo, improvisoida. Ja sitten kiivissä, koska se, että sä et vaan niin kuin piirtänyt sitä itse kiivi, sitä hedelmää, vaan sä niin kuin piirsit siihen niin kuin synttärikaku. Niin sai sulta pienen tarinan semmoisen siihen. Joo, niin tai siis, että se vihjasi siihen niin kuin, käyttötarjoitukseen siinä, että mitä se voisi olla. Ja mä itse ruvin miettimään, että no hitto, tässä olisi ihan helppo niin kuin, myöskin mennä sillä kannalla, että piirtää vaan kiivi linnun. koska se on semmoinen varsinkin, että aika että iso osa varmaan sen ymmärtää sillä jo. Että kyllä niin kuin mä, ja sitten kun varsinkin kun mun pikakin oli niinkin abstrakti, että joku sairaus, niin ja tuli keuhkoahtauma, ja
sitten mitä siellä muita vaihtoehtoja oli, se epilepsia, Alzheimer, kaihi, niin kyllä siinä on vähän se, että kyllä sitä vähän niin kuin boksi ulkopuolelta ruveta miettiä, että mitenkä semmoisen piirtäisi. Joo. Ja mun mielestä niin kuin, sitä improvisaatiota toteutti, varsinkin vielä, koska kaikki on minuutin aikamääreissä. Kyllä. No mitä sä SP tarkemmin, jos pureutaan sun kokemuksiin pelistä? Että sulla oli vähän kokemusta pelin pohjalta, joo, niin se vähän ehkä myös ohjasi sitä. Kyllä, tämä oli mun toinen pelikäräntä nyt. Ja mä sanoin, että tämä toh kerta oli ehkä mun mielestä vähän parempi kuin tällä kertaa mun mielestä. Varmaan myöskin toi porukka myöskin vaikutti myöskin asiaan. Ja myöskin vähän nyt kun etäveikarilla meillä oli nämä kaikki olet sekaisin, kun meillä oli se testiversio se silloin. Niin me oli kaikki K-kansanossa normaalisti sekaisin. Me huomattiin siinä, että meillä tuli usein semmoista dissonanssia tuli usein sen kysymyksen välillä. Tai joskus sitä, haa, tää on hauska se kysyä, mitä kenen kanssa tykkäät kissan koirin, sitten voidaan haukka syö sun perheesi. Niin sä tuli semmoista porukalla, että sä tuli joka tulee seinään, että koko tunne, että mä tuli sieltä, mä tekee auto, joka, jos ei toimi noin vaihteet kunnolla. Mä tekee menee tökysten eteenpäin, eikä tavallaan se oli huvittavaa, kun piti miettiä näitä asioita. Mutta sitten varsinkin osa jotkut niitä kortilla tekee vähän tuntuu pakottavan outoja. Että on vähän niin kuin väkisin ehkä väännetty kortti, joku tietynlainen haastava teema tai tilanne. Joo, kyllä. Se ehkä jo korostui muutamassa kortissa silleen justiinsa. Vähän rinnastaa tähän, niin kuin, että oli rajat vaihtoehtoja, mutta sitten joskus ihan niin kuin over the top se niin kuin joku kyllä skenaario. Mutta mä tykkään tässä pelin ideasta tykkään paljon, mutta mun mielestä toi lauta on vähän hyödytön. Ja toi nopan heitto on ehkä vähän itselle vähän ärsyttävää. Kun tuntuu sille, että kun tavallaan tää peli oli liian nopea. Tavallaan pitkäsen pitempi. Se tuntuu, että se vaan tuntuu loppua niin yllättäen. Siis se vaan tuntuu loppuen nopeasti. Mutta periaatteessa voisi rakentaa toimimaan niin kuin pelkillä noilla kortteilla. Ja kyllä pienempään pakettiinkin. Jep. Vaatisi vähän. Ja tuossa mä olenkin hyvä niin kuin verrokaan siihen, että niin kuin se voi saavuttaa erilaisia pelejä, ja musta molemmissa on hyvä pointti. Just se, että on se lauta ja noppa, se on helppoa lautapelikieltä, joka tekee pelistä niin kuin, just partypelin näkökulmasta helposti lähestyteltä. Hei, tässä on selkeys. Yeah. Ja sitten kun taas kokeneempaa, niin sitten totta, että ne on ehkä vähän turhia. Että joo, mun mielestä se on myös semmoinen hyvä niin kuin näkökulma just sitä, mikä on se markkinaryhmä. Ja mäkin kanssa tähän vähän otan koppia tosiaan, kun puhutaan tästä partipelistä ja se pitää aina ymmärtää vähän heillä alku tämmöisiä, mitä täälläkin pelataan paljon tämmöisiä HC-lautapelejä, niin on isoja strategisia elementtejä. Mutta mä oon täällä laittanut itselle muistiinpanoihin justiinsa, kun näitä kuitenkin paljon partipelejäkin pelanneena, niin ehkä mua eniten tässä improssa häiritti tietynlainen suunnan puute. Että näin niin kuin hoitoalalla työskentelevänä mä ymmärrän tuon niin kuin mustan huumorin näkökulma. Se ei välttämättä aukea ihmisille, jolka se niin kuin psykiatrinen musta huumori on vieras, että heille voi tulla tämmöisiä töksähdyksiä justiinsa, että on niin yhtäkkiä päin naamaa niin semmoinen kysymys. Mutta sitten mä hyppään myös tuon partypei-teemaan, että tässä oli niin kuin, vähän niin kuin aliasta, vähän niin kuin rappakaljaa, vähän niin kuin sielujen sympatiaa, vähän niin kuin luonneanalyysiä, vähän piirä- ja arvaa-pelin teemaa ja vähän Cards Against Humanity, jotka ovat siis kaikki suosittuja partypelejä. Kyllä. Ja niissä kaikissa on ehkä yhteen se, että niillä on selkeä suunta, ne panostaa yhteen. Tästä peistä mulle jäi vähän sellainen jack of all trades, että vähän kaikkea. Ja ihan ok se tuossa toimii, ei ehkä mihinkään osa olisi kyllästynyt, mutta pitkällä tähtäimellä olisiko tärkeää, että on se selkeä suunta. Onko se tuo K8 suunta, että brändetään suoraan sinne aikuiselle väelle? Cards Against Humanity ihan tasapainottelee vähän saman kysymyksen äärellä, että onko se selkeästi aikuisten peli? Tässä kohtaa olisi sanottu, mä itse sanoisin toi tämä peli voisi ihan toimia pelkästään ne mielenterveyskysymykset ja vaikka ne tehtävät kortit vaikkapa, ja itsetuntemus. Joo. Vaikka tässä peli niiden kolme ympärille, niin jos sulla on jopa ihan vahvempi hakemus, ja myöskin vähän tekee oma teemainen juuri. Joo, ja nimenomaan ehkä tuo mielenterveys, sitä nyt tosiaan niin kuin sanoikin, niin ehkä on vähän, se on se tämän pelin se, mikä pyrkii niin kuin millä se pyrkii ehkä erottumaan toista juuri luottelemista niin peleistä siellä. Siinä on se vahva tämmöinen niin tarinankerto, oikein absurditti, hulluuden tilanne. Musta ei ole ihan oskimpia hetkiä, kun me käytiin sitä tarinasta vuorovaikutusta ja keskustelua siitä. Joka yllätti ehkä mut, koska mä suhtauduin siihen teemaan hyvin varauksella, kun mä jotenkin ajattelin, että se ei tuo tähän peliin mitään lisäarvoa, vaan se on semmoinen, niin kuin, että tässä voi nyt vaan niin kierrätti kustaa toisen muroihin, että haa, että liiku. Mutta taas pitää se partypelielementti, että se harvoin on partypeleissä se tavoite. Niin. Te hallaa toiselle. Niin on,
Niin, kyllä sinä kannalta, että se toisen muron kuseminen on tässä näin, mutta loppujen lopuksi pitäisikö sitä edes miettiä tällään, koska tämä on vaan semmoinen, tämä on niin kuin asiana semmoinen niin kuin, kaveriporukan kautta perheen huvi ja mennä sillä kannalla, koska siis mun mielestä tommosiin asioihin pitää ottaa ainoastaan niin kuin huomiota, jos olisi oikein semmoinen kilpailullinen juttu tässä. Kyllä. Mun mielestä tämmöisissä niin se on ihan ok, että jos joku on sen verran vurkku, että päättää, että se vaan kusee niin kuin toisten muroihin, mutta se on yksilötasolla, mutta sitten siinä on kuitenkin useita ihmisiä, joka päättää se jutu. Ja se tarkoittaisi sitä, että kaikkihan vähän niin kuin joutuu tässä perustelemaan siinä, että siinä tarinassa, että okei, minkä takia on, minkä takia lähettää vaikka hoito- eikä kotiutukseen tollaista. Se on hyvä pointti. Vaikka mulla saattaa olla vähän liian spesifiä se mun syy, minkä takia mä kotiutun tämän meidän novellin kirjoittajan. Mutta mä itse tykkään, se on hieno mekaniikka toi mun mielestä, toi on hieno mekaniikka toi mielenterveyskysymykset. Ja mä ehkä itse vaan poistin sen vuoron skippauksen, koska kukaan ei tykkää, kun skippaa vuoron. Se on joku toisenlainen sanktio tai joku funktio siihen. Mä tein laitoinkin omaan muistiinpanoihin, että mä yllätyin positiivisesta mielenterveysteemasta, että vaikka mä olin hyvin skeptinen, mutta kuitenkin se ei musta palvele tämän pelin flowta millään lailla. Että se tuo sen hauskan hetken siihen ja se hauskan debate, mutta saman aikaan laudalle ei mikään etene. Ja pahimmillaan tulee tämmöisiä kierrossanktioita, että ehkä vähän uudelleen miettisin sen konseptin. Ilmat kuitenkaan... Parempi mennä askel taaksepäin, kun menettää vuoro. Jotenkin se sitoutuisi tohon, niin kuin mitä toi peli muuten toi. Joo. Mutta hyviä ajatuksia kaikilla. Pelissä oli paljon tämmöisiä hyviä, pieniä kehitysajatuksia, mutta jos me ihan loppuun käydään vielä sellainen nopea kierros, että keille suosittelit, Juha, peliä? Kyllä just näkisin semmoisille niin kuin aikuisille kaveriporukoille, jotka nyt esimerkiksi vaikka mökillä haluaisi vähän jotain ajanvietettä ja semmoiseen niin kuin, en näkisi nyt tosiaan ihan siellä niin kuin perheen tai jos sukujuhlissa tai perheenjuhlissa en näkisi ehkä niin siellä. Joo. Tai jouluaattoiltana, että tapaatko sukusi rahasta? Kyllä vai ei? enemmän kaverien kesken ja niin kuin rennossa ilmapiirissä. No mitäs Topi? Näetkö sä tämän ilmassa tilanteessa pelipöydässä? No, miettii noita kysymyksiä ja varsinkin jos miettii noita tuhmia kortteja, minkälainen se on, niin enemmän semmoinen porukka, missä se niin kuin missä porukan sisäinen luottamus on siinä on niin kuin tarpeeksi korkealla. Ettei tätä voi viedä niin kuin ihan random porukalle, eikä edes ehkä työpaikalle. Okei, riippuen minkälainen on työpaikka, että onko se vain semmoinen joku saman kaveriporukan perustava yritys, missä kaikki muutenkin tuntee toisensa, vai joku, jossa on vähemmän tunnettuja ihmisiä. Siinä on kuitenkin se luottamustaso pitää olla vähän korkeammalla. Kyllä. Pointti. Mitä sä sitten? Mä varmaankin olen aika paljon samalla viivalla Topin ja Juhan kanssa tällä hetkellä. Tällainen läheinen kaveriporukka tai muu semmoinen hengauskautta. Tällainen porukka, aikuisemmin porukka, vaan uskaltaa ottaa vähän irti asioista. Koska en ottaisi, jos on paljon jossa herkkänahkaista porukkaa, niin niiden kanssa pelastaa peliä ollenkaan. Mutta jos pitää olla tietysti meidän varmuus, osa heittää itseänsä, sanoa asioita, mitä saattaa olla typeriä tai suututtaa porukkaa jopa välillä. Niin ja toi 16 kuitenkin ikäraja vielä. Joo. Ilman tuumia voi. En pelaisi kenenkään perheen kanssa. Hyppään vähän samahan, että korostan kyllä sitä, että tässä se minäkuvan sörkkiminen niin on se pelin tavoitetta ei, mutta se peli niin ohjaa siihen. Laittaa miettiä minäkuvan kautta vahvasti, niin sen takia ei niin kuin ehkä ihmisille, joilla on niin kuin vaikkapa ottaa kuitenkin henkilökohtaisesti tämmöisessä pelissä, että tavallaan se menee se hauskanpito ja realismi sekaisin, niin ei semmoiselle henkilölle juurikin sama, että aika sen tuttavallinen
heittäytyy tämä kaveriporukka. Silloin sitä peli saa parhaan ilon irti. Pelikertoja kestää toki, jos samalla kaveriporukalla pelaa tasaisesti, niin oikeastaan niin kauan kortit on uusia. Mm-hmm. Niitä oli 40 korttia per kategoria, tunnekortteja taisi olla 26. Siitä ne voi sitten vähän laskea, monta korttia jos kulutettiin, että mikä on se pelin, niin kuin peli-ikä niin kuin sillä yhdellä porukalla. Ja tietenkin myöskin tämä lisää, myöskin lisää aika paljon niitä kortteja. Kyllä. Tuossa on muuten se, että ehkä siinä se impro tai semmoinen luovuus korostuu, että jos ajatellaan vaikka se romaanin kirjoituskysymys, että jos se tulee samalla porukalla useamman kerran ja sitten tavallaan ihmiset muistaa, mitä eri tyypit on siihen vastannut, niin tavallaan ettei sitä samaa tarinaa sitten käytä siihen. Jos keksii aina jotakin, että no joo, mitäs me tällä kertaa selitän itteni pois tästä. Mutta mä katsoisin, että se, että kuinka monta kertaa tätä improa niinku pelaa vuodessa, niin mä sanoisin, että jos kovin useasti pelaa, niin se lukumäärä on ehkä 2-3 kertaa vuodessa. Ihan si- joo, ihan sillä miettien sitä sinänsä, että jos miettii sitä, että okei, jos miettii sitä, että miten niin kun on tämän tilan ja purkan ulkopuolella, jos on pelannut niin kun tää lautapeliä, niin se on ollut sitten, jos on käynyt jouluna tai juhannuksella, niin kuin porukoilla. Itse se on, niin ne on ne tilanteet, missä jotain lautapeliä sitten myös pelaa. Se on, mä katsoin, että tämä on enemmänkin sellainen niin kuin pari kertaa niin kuin vuodessa, jos on joku tämmöinen isompi kokoontuminen semmoisessa asiassa. Joo. Et se mun mielestä kuitenkin rajoittaa sitä, mä sanoisin, että koska pelikertoja on niin kuin, niin ehkä tommoinen rajattu määrä sellainen realistisesti, niin mä voisin katsoa, että sen peli-ikä kuitenkin olisi niin kuin pitempi. No, koska niin. Loppujen lopuksi, jos miettii jotain tämmöisiä perinteisiä, jotain Aliasta tai jotain trivia-kursuittia tai mitä tahansa visailujuttuja siellä, niin samathan kysymykset siellä on, mutta eihän se ole sinänsä väliä, koska en mä tiedä kuka, pelaako kukaan, mutta pelaako kukaan niin kuin kilpailuissa jotain trivia-kursuutta. Aivan varmasti. Aina meitä on monen junaha, että vaatii just se, että miten peliä lähestyy. Mm. Onko se kilpailu näkökulmasta? No mä tiedän, trivia-kursuutissakin on niin monta eri versiota, että ei luo kesken pelaamaan. Mun isällä on tuntematon sotilasversio trivia-kursuutista. Onko nyt jotakin tärkeää, mitä haluaa vielä pelistä sanoa? Jäänyt kellä sanomatta, jos ei oo. Jos on, puhukaa nyt tai vaihtaa. Voin sanoa, että kokeilun arvoinen, ainakin kerran kokeilla, että pitäisi tykkää. Tämä on tavallaan semmoinen peli, jossa porukka tulee tykkäämään tai ei tule tykkäämään. Se on oman testin alla. Kyllä, että ehkä parhaita, jos pääsee johonkin tämmöisen lautapelin seurassa kokeilemaan, että onko se peli omaa makua, ettei sitten rupea kiroamaan tai tuhlas rahansa peliin, joka osoittautuu vain enemmän epämukavaksi. Sehän riski tässä pelissä on. Kyllä. No tiivistettynä, peli tarvitsi ihan hyviä nauruja. Se oli aika helposti lähestyttävä. Tosiaan meilläkin ensikertalaisia tässä pöydässä 3 kappaletta. Antoi paljon niin kuin pontta siihen. Heikkona puolena pelistä tosiaan todettiin ehkä tämä, että se ei tosiaan sovi kaikille ja ehkä vähän suunnan hakuisuus on vähän. Näkisin ehkä selkeämpänä, jos se panostaisi selkeästi yhteen ja nimenomaan korostaisi sitä improa vielä enemmän sieltä, että niin paljon olisi vielä paremmin tuota peliä. Ja aika selkeästi tuo, että yrittää katsoa, mikä se kohderyhmä on, että lähteekö se sinne niin kuin aikuisille, harrastajille, bilepelaajille, mökkireissupeliksi, ettei se yritä olla sille vähän kaikille. Joo. Mutta peli saatiin hauskaa, peli on kuitenkin nopea, joka on joihinkin tilanteisiin tosi hyvä, että niin kuin peli ei kestä niin kuin tunti kaupalla. Ja kyllä mä näin ihan plussana, tuossa vähän lennostakin meillä tapahtui, että mä näen pelissä kuitenkin, että sitä voi vähän muokata. Tarvitaanko sitä lautaa, tarvitaanko noppaa, tarvitaan kaikkia kateita. Sinne antaa myös vähän anteeksi, että voi vähän käyttää sitä omaa improvisaatiota luovuuttaan, että muokata pelistä korostaa niitä parhaita ominaisuuksia niin kuin sen omalla periporukalla, varsinkin jos peli on niin kuin tuttu. Mutta tällainen oli impro. Meidän puolesta kiitoksia kaikille ja katsotaan mitä pelataan ensi kerralla. Kuulemiin. Jee!